Ja kiitos. Kiitos muillekin, kun olette tulleet paikalle. Nyt on juhlan tuntua tällaisella porukalla päästä tätä työstämään, mitä on eri suunnissa vähän tätä jo pienemmällä porukalla katsottu. Olen tosiaan Harri Hakala, Järvi-Suomen maaseudun ympäristö- ja ilmasto-ohjelman koordinaattori. Olen tässä sitten vähän eri suuntiin jo ennen tätä päivää ehtinyt puhumaan tästä asiasta, josta nyt puhutaan sitten, oliko äsken jo suunnilleen 100 henkeä läsnä. Nopeasti tästä Järvi-Suomen maaseudun ympäristö- ja ilmasto-ohjelmasta, JÄSPY, sille tämmöinen napakka lempinimi. Se on elyjen maaseutuyksiköiden vetämänä valmisteltu tämmöinen tätä aluetta, eli Etelä-Savoa, Pohjois-Savoa, Pohjois-Karjalaa, Kaakkois-Suomea, Keski-Suomea kattava kiertue oli silloin, ja aika laajalla osallistujajoukolla se ohjelma tehtiin. Ja nyt seurataan sitten sellaista johtolankaa siinä, että miten tehdään yhteistyötä muiden rahoittajien kanssa, eli nämä maaseutuohjelmat ja tämän JÄSMYn kiintein verkosto sitten näistä maaseutuyksiköistä niin liittyy sitten maaseuturahastoon. Mutta aikaisemminkin ja nyt varsinkin tänään niin on tämmöinen yleisempi käsitys tai yleisempi ymmärrys siitä, että näitä asioita edistetään yhteistyössä monien rahoittajien kanssa. Ja samoin on semmoinen ymmärrys, että Järvi-Suomi on maapallolla semmoinen paikka, missä näitä kestävyysmurroksen olennaisia ratkaisuja tehdään. Ja nyt tällä hetkellä, juuri tällä hetkellä, tämän vuoden ajan ja vähän aikaisemminkin ehkä, tämä jatkuu tämä erityinen tietynlainen kestävyyskysymysten kärjistyminen ja konkretisoituminen niin varmasti ensi vuonna ja voi hyvin jatkua paljon pidemmällekin. Mutta siis niin kuin teille on tuttua, niin eletään tietynlaista kriisiaikaa. Erityisesti tämä on kärjistynyt tämän Venäjän hyökkäyksen takia ja sellaiset asiat, jotka toki näissä kestävyyskeskusteluissa on ollut mukana pitkään, niin kuin kiertotalous, paikallisten resurssien käyttö, hajautetut ratkaisut, fossiilisten tuotantopanosten käytön vähentäminen, niin ne on tässä stressitestissä tunnistettu olennaisemmiksi kuin aikaisemmin, ehkä tuollaisen huoltovarmuuden kautta erityisesti. Eli nyt tämmöiset pitkän linjan kestävyyskysymykset, jotka osallistujillekin on varmasti tuttuja aika pitkältä aikaa, kaukaakin, niin nyt on lyhyesti sanottuna tullut se aika, jolloin ne pitäisi ratkaista. Jos katsotaan sitten niin kuin hallintoa, ja näitä rahoitusvälineitä, erityisesti kehittämishankkeiden rahoitusta, niin vahva suhdanne sielläkin suunnassa. Eli siis monien, ehkä lyhenteeltä vähintään tuttujen rahoitusten, kuten niin kuin EAKR tai JTF tai CAP27, tuttujen tällaisten keskustelussa vilahtavien lyhenteiden ja rahoitusvälineiden yhdistävä tekijä on sitten, että nämä kestävyystavoitteet sisältyy niihin kaikkiin. Tai ainakin hyvin pitkälle, hyvin moniin näihin mainittuihin ihan niin kuin olennaisena osana. Ja tämä on tietysti hyvä tilanne, tarkoittaa siis myös euroja, merkittävää määrää euroja. Se, mikä tässä on haaste,
on se, että juuri nyt uuden ohjelmakauden alussa niin rahaa on kohtuullisen paljon, mutta hallinnollisesti on vähän sirpaloituneet rahoitusmahdollisuudet. Tarkastan vaan, että onhan sulla tarkoituksella toi dia numero 2, eli ensimmäinen NS-tekstidia, ei ollut tarkoitus vaihtaa dia. On, ja on vaihtunut, ja mulla on vaihtunut, siis mä näytän niin kuin tämmöistä tilannekuvaa lukee mulla otsikkona. Joo, hei sit meillä jostain syystä toi meidän näkymä vaihdu, eli katsotaan, jos vielä otat sen pois näkymän, kokeillaan uudestaan vielä toi diojen jako, niin... Niin mä jaan uudestaan. Joo, jos tehdään niin. Joo. Ja sitten mullakin oli ne diat täällä, että jos sitten tuli jotain. Joo, mä kokeilen siihen, vähän niin toisella tavalla, että mä jaan koko, tai jaan näytön, enkä pelkästään tuota diaa. Mutta... Hyvä, kun huomasit. Eli nyt pitäisi otsikossa olla tilannekuva. Kyllä, ja nyt jos vielä kokeilet yhden eteenpäin ja sitten takaisin, niin nähdään, että varmasti vaihtuu meille. Sitten saa, ootas. Joo. Jes, ja kyllä. Jes, hyvä. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Jatketaan. Eli oltiin siinä, että... näiden isojen kestävyyskysymysten ratkaisemisessa on sesonki päällä, paitsi niin kuin se tarve, joka kärjistynyt viimeiseksi tämän Venäjän hyökkäyksen takia, siitä seuraten fossiilisiin liittyvän energiakriisin takia, niin myös rahoituspuolella, eli nyt tämän päivän keskustelussa niin kuin näiden ratkaisujen puolella on onneksi suhdanne päällä sillä tavalla, että meillä on monia rahoitusmahdollisuuksia. Mutta olin sanomassa siitä, että ne on luvalla sanoen hiukan sirpaleisia. Eli ja saattaa olla sellaisina vaikeasti lähestyttävinä. Eli myönteinen ongelma sinänsä on useampia rahoituskanavia käytössä näihin kehittämishankkeisiin. Ja mutta kun jokaisella rahoituskanavalla on niin kuin omat painotuksensa ja omat hakuaikansa, omat toimintatapansa, niin tämä voi olla hiukan vaikeasti lähestyttävä kokonaisuus. Ja, kun sanoin, että Järvi-Suomessa on kestävyysmurrokselle ratkaisuja, niin nyt ajatus tulee tähän ideahakuun siitä, että lähdetään niin kuin hankkeiden toteuttajien lähtöön näkökulmasta. Eli siis siitä, että näitä ratkaisuja on, rahoitus, se on hyvä, että sitä on, mutta sitä ei tavallaan tarvitsisi sen hankkeen toteuttajan alkuideoinnissa edes tietää, että mistä se rahoitus lopulta sitten parhaiten löytyy. Ja tätä kautta sitten paras ratkaisu, mitä me on keksitty, niin on tämä tällainen yhteinen ideaha. Ja siitä nyt sitten hiukkasen asiaa. Ensinnäkin tavoitteena, niin kuin tuossa jo sanoin, niin on olla helposti saavutettava, tehokas hakijoiden kannalta. Eli yksinkertaisesti konkretisoituu esimerkiksi siinä, että hankkeen idean voi kirjoittaa tekstimääräisesti yhdelle A4:lle, ei tarvitse monimutkaisia lomakkeita täyttää. Ja sitten me rahoittajat kerätään ideat, annetaan palaute, ja sen pohjalta sitten voi lähteä miettimään, että viekö sitä ideaa eteenpäin, jos vie, niin keiden kanssa, millaisin rajauksin ja mihin rahoitusvälineisiin. Olennaista tietysti on, että nämä ideat, arvostetaan sitä idean keksijää, hankkeen suunnittelijaa, että
jokaisella idealla on oma omistajansa ja luvataan käsitellä ne. Ja sillä tavalla, että niihin tulee jatkoa varten rakentava palaute. Tämä koko nyt sommiteltu ideahakuidea perustuu siihen, että se on vähän niin kuin tämmöinen ylimääräinen, vapaaehtoinen, omaehtoinen apu siinä ideoinnissa. Sitä ei ole pakko. Siihen ei ole pakko osallistua, voi hakea ilmankin. Ja sitten myös niin kuin siitä saatua palautetta niin, voi hyödyntää enemmän tai vähemmän omalla itselle sopivalla tavalla. Sitten toinen tavoite on se, että miten me saadaan niin kuin nämä rahoitus toimimaan sillä tavalla, että saadaan niin kuin parhaita ideoita käyttöön. Ja tässä sitten kun tämähän on uudenlainen systeemi. Ideahakua on ollut eri rahoittajilla aikaisemminkin, mutta niin kuin tavallaan tällaisella alueellisella rajauksella ei ole ollut. Ja sitten tällaisella niin kuin rahoituskanavien yhdistämisellä ei ole ollut aikaisemmin. Niin tämä on siinä mielessä tämmöinen niin kuin turvallinen ajatus, että tämä ei sulje mitään pois. Tämä ei sulje myöskään niin kuin muita yhteistyökuvioita pois, jos haluaa niin kuin tarjota ja saada palautetta tätä kautta. Eikä tässä nyt ole ajatus ole sellainen, että me niin kuin etukäteen määrättäisiin, että paljonko jaetaan euroja tätä kautta. Keskeistä on ehkä se, että mitä tässä tavoitellaan, että saadaan hyviä hankkeita ja saadaan hyviä hankkeita ja pystytään sitten jo varhaisessa vaiheessa vaikuttamaan siihen, että mihin ne suuntautuu. Ja sitten myöskin tässä on hyvät mahdollisuudet toteuttaa useamman maakunnan hankkeita ja useamman elyalueen hankkeita. Ja keskeistä nyt varmaan niin kuin tämmöinen saumakohta tai pullonkaula tässä on sitten, että miten me koordinoidaan tätä rahoittajien työtä. Miten me jaetaan. Siis viime kädessä näen tämän konkreettisena sillä tavalla, että meillä on lopulta semmoinen nippu ideoita ja sitten organisoidumme rahoittajina antamaan niistä hyvä palaute jatkoa varten. Sisällöllisesti niin tässä meillä on löydetty semmoiseksi yhteiseksi nimittäjäksi tai hyväksi jäsentäjäksi. Hyväksi jäsentäjäksi tämä EAKR toimintalinja 2, eli hiilineutraali Suomi. Meillä on hiilineutraali järvi Suomi ja sitä on myös sen alle palasteltu niin kuin sen erityistavoitteiden ohjaamana. Eli energia ja päästöjen vähentäminen on yksi erityistavoite. Sopeutuminen, riskien ehkäiseminen, katastrofivalmius, palautuvuus on yksi, joka tässä on purettu tuommoiseen otsikkoon sopeutuminen ja resilienssi. Sitten kiertotalous on niin ikään yksi erityistavoite. Nämä on tunnistettu sellaisiksi, että nämä yhdistää monia aloja ja nämä on myös tämän hetkisen kriisin ratkaisemisessa tärkeitä. Sen lisäksi on keskusteluissa nostettu esiin kaksi alaa, matkailu ja ruokajärjestelmä, noin laajasti ymmärrettynä. Ja nämä on myös johtolankoja meidän niin kuin tämän päivän työhön sillä tavalla, että tuolla 2,5-3 maissa, kun ollaan päästy siihen vaiheeseen, että päästään tekemään ryhmätöitä, niin
niin jakaudutaan näiden teemojen mukaan. Te saatte itse valita, mihin, minkä otsikon alla teette sitä työtä. Sitten pari diaa tästä prosessista vielä. Ja tässä on se hahmoteltu, että mitä tämä on niin kuin rahoittajien työskentelyn kannalta. Eli tällä hetkellä olennainen olisi se, että saataisiin niin kuin tarkemmat speksit, tarkempi määrittely siihen, että mitä tässä ideahaussa tehdään. Ja sitten tärkeää myös viestiä, markkinoida siitä toteuttajille ja tukea näiden ideoiden muodostamista. Sitten yhdessä se palaute. Ja sitten sen jälkeen hankehakijoiden, hanketoteuttajien oman harkinnan mukaan, mutta palautteen pohjalta hajaantuminen niin kuin näihin rahoituskanavakohtaisiin prosesseihin. Sitten taas hankkeen toteuttajan kannalta, niin tietysti ideointi on semmoinen jatkuva prosessi, mutta tässä nyt on ajateltu, että sen pohjalta tehdään ideapaperit ja niistä saatu palaute, hakemuksia näihin kanaviin, jotka tuossa on. Tuossa on eniten keskustelussa olleita, mutta tämähän taipuu toki muuhunkin. Eli periaatteessa, jos palautatte ideapapereita, niin me rahoittajat yritetään sitten etsiä sopiva rahoitus, eikä meidän tarvi välttämättä rajoittua noihin, mitä tuossa sanotaan. Tässä tämä niin kuin yksinkertaisuudessaan tai monimutkaisuudessaan tämä perusajatus. Ja mulla on sillä tavalla, että vaikka tämä on niin kuin monen rahoittajan yhteinen ja moni ohjelma liittyy tähän, niin tässä Järvi-Suomen maaseudun ympäristö- ja ilmasto-ohjelmassa on kuitenkin niin kuin koko ajan ihminen, eli minä, ja mut tavoittaa näihin keskusteluihin hyvin. Että mä oon täällä kotikonttorilla tai sitten Etelä-Savon elyssä, mutta työpöydän ääressä aika hyvin löydettävissä. Kiitoksia. Kiitos, Harri. Nyt on semmoinen positiivinen tilanne, että voitaisiin, jos jollakin on nyt semmoinen välitön kysymys, niin voitaisiin tässä voi Harrille esittää, tietysti voi esittää muillekin, mutta ehkä nyt Harrille tässä tilanteessa. Soile Juuti Pohjois-Savon liitosta voisi kommentoida. No niin, ole hyvä. En saanut kättä täällä näkyville. Ihan niin kuin Harri toitkin tuossa hyvin esille, mutta sanon vielä siis sen, jotta ei jää epäselväksi, siis se, että siis tähän ideahakuun osallistuminen ei ole siis edellytys siihen rahoittajien normaaleihin hakuihin osallistumiseen, eikä tästä ideahausta siis saa lisäpisteitä tai jotain muuta etua sitten niihin jätettyjen hakemusten arvioinnissa. Eli tämä on siis ihan lisäpalikka, että jos on tiedossa jo joku rahoittajaorganisaatio ja haku, niin tavallaan sitä polkua voi edetä. Ja sitten myös tiedoksi potentiaalisille hakijoille, että rahoittajaorganisaatiot eivät ole vielä yhteisesti sopineet tämän ideahaun toteuttamistavoista, että tämä on vielä siinä mielessä niin kuin työstövaiheessa. Hyvä, kiitos. Juuri näin se on, että tämän jälkeen sitten luodaan tämän webinaarin jälkeen, rakennetaan mallia ja sitten koitetaan se, että onko se hyvä vai hyväksyttävä tai hyvä tai huono, mutta tärkeitä pointteja, erittäin tärkeitä pointteja. Ja Terho Sirviö Pohjois-Karjalasta, olepa hyvä. Kiitos. Joo, tähän vielä yksi kommentti, joka oikeastaan tulikin tuossa esille, niin liittyy tietysti siihen, että tämä ideahaku on semmoinen mielenkiintoinen, että siitä ei anneta mitään päätöstä hakijalle, että hyväksyttiin tai hylättiin tai mitään muutakaan semmoista, vaan sitä annetaan vain palautetta vastauksena siihen hakemukseen. Eikä se hakemus siitä siirry sitten mihinkään hakuun automaattisesti, vaan
jokaisen hakijan pitää sitten osallistua normaalimenettelyn mukaan niihin varsinaisiin hakuihin ja voi noterata sitten sitä saamansa ideahausta saamansa palautetta. Että tämä erottaa sen ideahaun ikään kuin tästä normaalista tukien hakemisesta, että tässä ei niin kuin kellekään myönnetä mitään, eikä hylätä, eikä hyväksytä, eikä tehdä mitään juridista päätöstä, vaan annetaan palautetta, ja se on niin kuin se lisäarvo, mikä tästä syntyy. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Tässä on hyviä täsmennyksiä ja myös niin kuin tärkeitä huomioon otettavia seikkoja, kun tällaista asiaa viedään eteenpäin. Ja tuolla on muutamia kysymyksiä chatissakin, ja pystytkö Harri sitten vaikka vastaamaan niihin, niin siellä on ainakin pari semmoista oikein hyvää täsmäkysymystä tähän asiaan. Joo, toki muutkin saa vastata, ja porukallahan tätä on valmisteltu. Kyllä, ja valmistellaan. Että tähän, jos ajatellaan tätä tämän päivän webinaaria, niin nyt tähän heti alkuun rysäytettiin tätä niin kuin, hakukäytäntöjä ja tätä rakennetta, että loppuwebinaari sitten on paino niissä mahdollisissa sisällöissä. Kiitoksia, joo. Mutta taidetaan ruveta menemään ohjelmassa eteenpäin. Tutkimusjohtaja Tuomas Kuhmonen on linjoilla. Ainakin tuossa olin katsovina, niin ja Tuomas on tuolta Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta, ja otsikkona Järvi-Suomen tulevaisuusnäkymiä kestävyysmurroksessa, että Tuomas, ole hyvä, sinun puheenvuoro on sinun. Kiitos, hereillä. Jaetaanpas täältä vähän näkymää. Noin. Näkyy ja kuuluuko? Ilmeisesti. Joo, hyvin näkyy. Nyt näkyy ihan esitystilassakin. Että. Oikein no niin. Joo, hyvää päivää vaan kaikille täältä Vesannolta, tunnetun maailmankaikkeuden älyllisen toiminnan oletetusta keskipisteestä. Mulle on paiskattu tällainen savolaisille sopiva otsikko Järvi-Suomen tulevaisuusnäkymien kestävyysmurroksessa, jossa voi puhua ihan mitä tahansa. Ja puhun nyt teille tällaisella rauhallisella, tasaisella äänellä tässä 40 minuuttia ja vaivutan teidät sellaiseen transsitilaan, jossa saatte yhteyden jonnekin alitajuntaan, josta pystytte sitten tuolla ryhmätöissä ammentamaan jotakin aivan uudenlaisia tulokulmia tähän kokonaisuuteen. Mutta ehkä vielä tällaista yleistä ajatusta siitä, että mistä me voisimme puhua, kun me puhumme Järvi-Suomesta ja kestävyysmurroksesta ja kalvossa numero 72, johon sen lopetan sitten, niin teille tulee sitten ehkä jotakin sellaisia sisältöideoitakin, joita voitte työstää ja joista niitä vastauksia voisi sitten vaikka löytyäkin, jos olette vielä hereillä siinä vaiheessa. Mutta jos lähdetään ihan isosta kuvasta liikkeelle, niin tietysti voi aina ajatella, että mitäpä tässä niin kuin turhaan hötkyillä ja tällaista ylimääräistä puserusta tässä yhdessä suunnitellaan, että eihän se maailma sitä alta mihinkään katoa. Toki nyt on sellainen riski, että näin saattaa todella käydä. Tuossa nyt on kuvattu muutamalla kuvaajalla tämmöiseltä aika pitkältä aikaväliltä muutamalla muuttujalla koko maailman tason kehitystä. Siinä on väestöä, kaupunkiväestöä, primaarienergian käyttömäärää, lannoitteiden käyttömäärää, veden käyttöä, pintalämpötilaa, hiilidioksidipitoisuutta, trooppisten metsien kadon tahtia ja maanpäällisen biosfäärin heikkenemisen tahtia. Ja voisi hyvin ajatella, että jos nyt sitten tällä ladulla jatketaan muutama 10 vuotta, mitä tässä on viime aikoina kuljettu, mitä tuo katkuviiva kainosti tuossa edustaa, niin olisi se maailma varmaan aika toisen näköinen paikka asua vaikka 30 tai 50 vuoden päästä, jos noin mentäisi. Ja monikin näistä käyristä voisi ajatella, että perustellusta syystä niiden tulisi taittua tai tasaantua tai jopa kääntyä toiseen suuntaan. Ja jos tuolla tasolla näitä käyriä
kyetään kääntämään tai ne jostakin syystä kääntyvät toiseen suuntaan, niin eletään taas aika erilaisessa maailmassa, missä tässä on niin kuin eletty. Ja tämä koko kestävyyssiirtymä keskusteluhan liittyy nimenomaan tällaisiin koko maapallon tasoisiin kehityskulkuihin ja niiden niin kuin sääntelyyn ja ehkä muuttamiseenkin. Toki alue- ja paikallistasolla tapahtuu sitten kaikenlaista näiden suurien käyrien alapuolella. Se perusta, mikä ja ehkä tämä kestävyyssiirtymäkeskustelu, mitä tässä aika kiihkeästi yhteiskunnassa käydään ja tieteen kentilläkin siitä mitellään, niin sehän liittyy tähän asetelmaan, eli fossiilitalouteen, jota on 100 vuotta tässä eletty. Sehän on tuonut meille erittäin paljon hyvää aineellista vaurautta ja kulutusmahdollisuuksia, ja me on fossiilitalouden avulla kyetty irtautumaan siitä paikallisesta energia- ja materiaperustasta, jossa Suomessakin, jonka varassa Suomessakin elettiin vielä muutama 100 vuotta sitten, ei niin kovinkaan kauan sitten. Ja on kyetty irrottamaan esimerkiksi ruoan tuotanto siitä maan luontaisesta tuottokyvystä, eli viljavuudesta ja paskasta käytännössä. Mutta sitten sen ikävä puoli tietysti on, että fossiilitalous on synnyttänyt tämän ilmastonmuutoksen, eli sehän tarkoittaa hiilen pumppaamista ilmakehän tuolta maanalaisista vakuumeista. Ja mikään tässä fossiilitaloudessa ei sido hiiltä, se on sen se ikävä puoli. Kun sitten taas tuo biomassan kasvu ja käyttö on tätä kiertävän hiilen maailmaa, toki nuo eivät ole välttämättä tasapainossa, mutta se hiili vapautuu ja sitoutuu tuossa. Ja näiden kahden välisestä suhteestahan tässä kestävyyssiirtymässä käytännössä noin niin kuin suuressa mittakaavassa puhutaan, että miten nämä kaksi erilaista maailmanmallia tai systeemiä suhtautuvat toisiinsa ja mitä siitä pitäisi ajatella ja mitä sille pitäisi tehdä. Moni tutkija on tässä suosio niin syvällä, että tämä perusasia on monelta jo unohtunut. Ollaan niin desimaalin jälkeisissä numeroissa. Se problematiikka, mikä tähän sekä fossiilitalouteen että tähän kestävyyssiirtymään liittyy, on aika paljon myös paitsi ympäristöön liittyvää ja luonnonvaroihin liittyvää problematiikkaa, niin se on myöskin kasvun problematiikka. Nythän meillä, jos katsotaan 200 vuotta taaksepäin, miten tämä maailma on mennyt, niin väestö on 6-kertaistunut, hiilidioksidipäästöt 20-kertaistunut, primäinen energian käyttö 35-kertaistunut ja BKT 70-kertaistunut, mikä tarkoittaa juuri tavaroita ja palveluksia tällä fossiilitalouden regiimillä on kyetty nimenomaan sitä BKT:tä tuottamaan huomattavan tehokkaasti. No sitten kun näitä nuolia vähän piirtelee ja miettii tuota BKT:tä, niin siitähän suuri osa on käytännössä yksityistä kulutusta. Ja kun jotta talous voisi kasvaa, niin kulutuksen täytyy kasvaa. Näillä on tämä pyhä liitto. Kun kulutus kasvaa, niin tietysti ympäristökuormitus kasvaa ja luonnonvarat niukkenee. Meidän kuitenkin hyvinvointimme on hyvin suurelta syrjältä kiinni edelleen luonnonvaroissa. Ja ehkä se keskustelu, mitä tästä kestävyysmurroksesta ja kasvun problematiikasta käydään, on tämä decoupling, että kuinka paljon voiko talous kasvaa ilman, että ympäristökuormitus kasvaa, vai käykö siinä vain niin, että yhdenlainen ympäristökuormitus korvautuu sitten toisenlaisella ympäristökuormituksella, jos talous kasvaa. Jos katson tässä ei kovinkaan monta kymmentä vuotta globaalia BKT:tä, joka on 4-kertaistunut, niin voiko ajatella, että tästä kun pannaan muutama 10 vuotta ja BKT vaikka 5-kertaistuu ja meidän kulutus ja kulutusmahdollisuudet edelleen niin kuin kasvaa siinä kyljessä, niin me pystytään sellainen temppu tekemään ilman, että ympäristökuormitus kasvaa ja ilman, että luonnonvarat niukkenevat. Niin se on ehkä se kysymys, johon odotetaan rehellisiä ja perusteltuja vastauksia, joita ei minun mielestäni vielä ole saatu. Se hankaluus tässä on se, että hyvin monet
yhteiskunnan instituutiot on, ja meidän ehkä myöskin odotukset on rakennettu talouskasvun varaan, niitä tarvitaan niitä työpaikkoja, niitä tarvitaan niitä vientituloja. Eläkejärjestelmä nojaa hyvin vahvasti siihen, että meillä talous kasvaa ja uusia maksajia löytyy. Ja myös ehkä siihen liittyy sellaista haastetta ja osittain optista harhaakin, että on tällaista aineetonta hyvinvointia. Meillähän on jo yhteiskunta hyvin vahvasti palveluvaltainen yhteiskunta, sehän on sitä aineetonta hyvinvointia, mutta sillä on aina myöskin se aineellinen perusta sillä aineettomalla hyvinvoinnilla. Me ajetaan teatteriin ja se lääkäri tarvii sen talon ympärilleen, ellei se tule sitä tietokoneesta. Jos se tulee tietokoneesta, niin se tarvii sen tietokoneenkin ja sähköverkkoa ja kaiken näköistä. Että se tavallaan unelma siitä, että meillä olisi tällaista aineetonta kasvua, joka ei kuluta mitään tai kuormita ympäristöä, niin se on ehkä osittain sellainen utopia. Ja siitä tulee sitten tästä yhtälöstä tai epäyhtälöstä tulee sitten hyvin hankalia kysymyksiä siitä, että no, jos näitä ympäristökuormitus- ja luonnonvara-reunaehtoja otetaan vakavasti ja niitä makrotason käyriä mietitään, niin me aika nopeasti päädytään miettimään sitä, että millaiseen talousjärjestelmään meillä oikeasti on varaa ja millainen sen talousjärjestelmän tulisi olla, että tulisiko meidän jotenkin niin kuin kyetä mittaamaan esimerkiksi kilpailukykyä jollakin vaikeasti määriteltävällä kestävyysedulla eikä tällaisilla rahamääräisillä tuotantokustannuksilla ja tuotantokustannuseduilla, jolla sitä tähän saakka on muutama sata vuotta mitattu. Mutta tämä kasvun problematiikka tästä tulee tässä kestävyyssiirtymässä ennemmin tai myöhemmin hyvinkin niin kuin vakavasti pöydälle. Tähän saakka sitä on vältelty ja vähän vältettykin. Eli ollaan ehkä siirtymässä paitsi niin kuin fossiilitalouden jälkeiseen maailmaan, niin ollaan ehkä siirtymässä myös tällaisesta rajattomuuden ajatuksesta ja rajattoman kasvun ja rajattomien mahdollisuuksien maailmasta sellaisen rajallisuuden maailman. Tämä fossiilitalous meille on mahdollistanut sen rajattoman kasvun ja rajattomien mahdollisuuksien niin kuin ideaalin, koska sitä energiaa on otettu sen verran, kun sitä on tarvittu ja tarjontaakin on jopa saanut ihan luvallisesti säännöstellä. Bio- ja kiertotalous, jos jollakinhan se täytyy korvata sitten fossiilitaloudesta, kun aikanaan luovutaan, onko se bio- ja kiertotalous nimeltään tai joku muu. Se on kuitenkin hyvin erilainen maailmanmalli kuin tämä keskittyneen talouden metabolinen perusta, fossiilitalous. Kiertotalous, bio- ja kiertotalous on perusluonteeltaan hajautunut malli. Biolähteitä on kaikkialla, kierrätettävää on kaikkialla. Ja siihen liittyy fossiilitaloutta selkeästi vahvemmin tämä rajallisuuden määritelmä. Silloin kun tuulee tai silloin kun paistaa, niin saa niitä energioita ja biomassan kasvu on, niin kuin hyvin tiedetään, kuitenkin rajallista. Eli tähän rajallisuuteen törmätään niin kuin väistämättä tavalla tai toisella tai monella tavalla, sitten kun tässä tuosta fossiilitaloudesta oikein tosissaan ruvetaan luopumaan. Ja näihin liittyy toki monta muutakin tällaista aika perustavan laatuistakin eroa näihin fossiilitalouteen ja bio- ja kiertotalouteen tällaisena yhteiskunnan materiaan ja aineen ja energian perustana, ei pelkästään. Tämä helpoin on tämä ilmentymien osa, että korvataan nämä fossiilitalouden ilmentymät näillä bio- ja kiertotalouden ilmentymillä, mutta se on niin suuri muutos sitten, kun se pidemmälle viedään, että siinä muuttuu sitten aika moni muukin asia yhteiskunnassa. No, voi tietysti ajatella, että miten se rajallisuus nyt sitten tulee vastaan ja onko se tilapäistä vai pysyvämpää. Jos katsoo historiaan, tässä on maailman 500 suurimman yrityksen tuottoprosentin 10 vuoden liukuva keskiarvo, jolla maailmantalouden kehitystä on kuvattu. Ja sillä puolellahan se on mennyt tällä abstraktiotasolla kuvattuna aina niin, että on ollut joku lama tai kriisi, mikä milloinkin, ja sitten on tullut joku teknologia, joka on vetänyt sitten maailmantalouden kasvuun.
milloin se on ollut höyrykone, milloin rautatie, sähköistäminen, autot, informaatioteknologia. Ja nyt tämän kuudennen Kondratieffin aallon veturia hevosmiesten tietotoimistossa kiikkeästi veikataan, että mikä teknologia se olisi tällä kertaa, joka vetäisi tämän maailmantalouden taas kasvuun muutamaksi kymmeneksi vuodeksi. Aika näyttää, mikä se teknologia on, ja aika näyttää, että jatkuuko tämä tavallaan tämä kasvumalli sitten myöskin tulevaisuudessa, että globaali talous kehittyisi tällaisissa sykleissä. Järvi-Suome ehkä puhuttelee enemmän meidän ruokajärjestelmä, joka on täällä erittäin tärkeä. On ehkä sitä tuntua, jos media seuraa, että tässä ollaan nyt täysin uuden ja ainutlaatuisen kestävyysmurroksen äärellä, jota ei koskaan ennen ole tapahtunut eikä koskaan tämän jälkeen tule tapahtumaan. Jos katsoo meidän ruokajärjestelmää nyt vaikka 700 vuotta taaksepäin, niin meillä on ollut aika monta tällaista kestävyysmurrosta. Meillä on ollut tällaisia regiimejä, milloin se on ollut tämmöistä laajentumista, että maata on vallattu käyttöön sen mukaan, mitä kasvava väestö on tarvinnut ja kyennyt ottamaan käyttöön. On ollut edistysregiimiä, kun tuli valistus Suomeenkin ja lukutaito kehittyi, tuli uusia lajeja, kasvilajeja viljelyyn. Karjatalousregiimi, tosi nopea karjatalouden laajentuminen, jossa tuotostaso ja lehmämäärä molemmat kaksinkertaistui hyvin lyhyessä ajassa. Esimoderni regiimi, ensimmäiset fossiilipanokset, ensimmäiset niillä toimivat koneet. Modernisaatioregiimi, jossa nämä tuottavat fossiilipanokset tuli laajasti käyttöön, hyvin, hyvin vahva koneistaminen, vahva maatalouspolitiikka ja globalisaatioregiimi sitten, mitä tässä on eletty EU-jäsenyydestä lähtien. Ja kaikissa näissä aiemmissa regiimeissä se tarina on mennyt vähän niin, että se kantovoima tai kantoaalto, jonka varassa se kasvu on tapahtunut, niin se on loppupelissä heikentänyt sitä regiimiä, tehnyt siitä hauraan ja haavoittuvaisen. Jossakin vaiheessa loppu kaskettavat metsät ja niityltä saatava paska oli niin vähäistä, että oli aika ankara ravinnepula esimerkiksi tuolla Länsi-Suomessa. Jossakin vaiheessa luotettiin karjatalousregiimi aikaan Venäjältä tuotuun halpaan viljaan, kun sitä kotieläintaloutta voimallisesti kehitettiin ja siihen kotieläintuotteiden vientiin, no se loppui siihen, kun ulkomaankauppa loppui sinne suuntaan. Ja nämä on vähän yksi kerrallaan tavallaan ajautunut sellaiseen hauraaseen tilaan, eli tavallaan se kestävyyskriisi on sieltä regiimin sisältä syntynyt jo, ja sitten on tullut joku ulkoinen häiriö, muutama katovuosi tai sota tai vapaakaupan loppu tai mikä milloinkin, joka on sitten suistanut sen regiimin tällaiseen huonoon tilaan ja on lähdetty johonkin ihan eri suuntaan. Eli näitä kestävyysmurroksia on, jos nyt vaikka ruokajärjestelmää tosiaan katsotaan, niin niitä on ollut useita. Meillä on käsillä nyt yksi niistä. Jos tämä logiikka pätee edelleen, niin tässä jonkunlaisen kriisin jälkeen ohjaudutaan johonkin hyvin erilaiseen suuntaan kuin mikä on tämän nykyisen globalisaatioregiimin sellainen peruslogiikka. Ja sitten sekin regiimi taas aikanaan muutaman kymmenen vuoden päästä ajautuu sisäisesti hauraaseen tilaan, eli tulee seuraava kestävyysmurros ja lähdetään taas sitten vähän eri suuntaan. Nämä ylipäätään nämä ruokajärjestelmien rakenteet on niin vahvasti institutionalisoituneita ja polkuriippuvaisia, että ainakin historiassa näyttää, että ne eivät muutu kuin tällaisessa aika suuressa kriisissä. Ja sen takia tämä kuvio näyttää vähän tällaiselta. Mutta emme siis puhu mistään ainutkertaisesta asiasta kuitenkaan näin ajan ulottuvuudelle, jos me puhutaan niin kuin kestävyysmurroksesta, että näitä on ollut ja näitä tulee myös jatkossa. No sitten se, jos palataan siihen hankalaan asiaan, eli tästä tähän kohtuutalouteen, siihen, että me törmätään siihen rajallisuuteen,
ehkä nyt uudella tavalla ja aika monella rintamalla. Tarkoittaako se siirtymistä kasvutaloudesta kohtuutalouteen tai ylipäätään vähän rajattomasta rajallisempaan maailmaan, niin tuota kohtuutalouttahan nyt on jonkun verran tutkittu ja yritetty määritellä, ja sillä on tietenkin kaikkien tuntemia ilmentymiäkin, mutta ehkä sellaisia ydinsisältöjä, mitä kohtuutalouteen liitetään, on tuo riittävyyden käsite, että mikä on riittävää missäkin, ja siitä ehkä niin kuin enemmän keskustellaan kuin ihan tällaisesta rajattomasta mahdollisuuksien maailmasta. Perustarpeiden tyydyttämisen turvaaminen kuuluu kohtuutalouteen ehdottomasti, ympäristöoikeudenmukaisuus. Tähän liittyy suuria haasteita nyt tässä nykyisessä kestävyyskeskustelussa, jossa helposti se, että minne sitä taakkaa kohdennetaan, kohdennetaanko sitä sinne, missä tuotanto tapahtuu vai sinne, missä kulutus tapahtuu. Kaikki tuotantohan palvelee kuitenkin loppupelissä kulutusta, että ei liene Järvi-Suomessakaan mitään sellaista tuotannollista toimintaa, jota harjoitetaan vain sen takia, että sitä on kiva tehdä, vaan ylipäätään sille yleensä aina on se kysyntä ja kulutus jossakin olemassa. Ja esimerkiksi tähän liittyy kaupunkien ja maaseudun välinen suhde. Jos kaupungit on tällaisia hallintoja, kulutuskeskuksia, joiden omavaraisuus ruoan, energian ja rahan tavaroiden tuottamisenkin suhteen on alhainen ja maaseudulla on enemmän sitä palvelevaa tuotantotoimintaa, niin esimerkiksi miten tästä aiheutuvat ympäristörasitteet kohdennetaan sitten ja siihen liittyvät muutokset oikeudenmukaisesti. Tämä ympäristöoikeudenmukaisuus on ylipäätään ehkä semmoinen nouseva virtaus myös täällä niin kuin tieteen kentässä, että siitä opetellaan keskustelemaan ja miettimään, mitä se tarkoittaa. Kohtuutalouteen kuuluu paikalliset järjestelmät, puhutaan ruoasta tai energiasta, yhteisöllisyys, ekosysteemistä huolehtiminen, ehkä uudet työmuodot, siellä puhutaan perustulosta ja monennäköisistä vähän meille vieraamista työmuodoista ja toimeentulomalleista. Ja siihen kuuluu myös velkavetoisen kasvu ja finanssitalouden ansaitsemattomien tuottojen rajoittaminen. Tällainen tyhjästä rahan tekemisen rajoittaminen. Eli tämän tyyppisiä sisältöjä sillä kohtuutaloudella noin hyvin karkeasti voisi olla, mutta että jos miettii, että mitä se sitten vaikka Järvi-Suomen osalta voisi tarkoittaa, jos Järvi-Suomi päättää siirtyä nyt tämän ideahaun jälkeen huhtikuussa 2024 kohtuutalouteen, niin sehän tarkoittaa paikallisempaa talous- ja toimintamallia, omavaraisempaa talous- ja toimintamallia ja nykyistä monimuotoisempaa talous- ja toimintamallia. Että sellaisia sisältöjä tästä kohtuutaloudesta saa esimerkiksi ammennettua. Olemme onnistuneet huijaamaan Euroopan komissiolta 6 miljoonaa euroa tällaiseen ruralisaatio-nimiseen tutkimus- ja innovaatiohankkeeseen, jossa olemme kartoittaneet muun muassa erilaisia trendejä, jotka vaikuttavat Euroopan eri maaseutualueiden kehitykseen. Näitä on tunnistettu monessa maassa ja monenlaisia apuvälineitä käyttäen, kaikki ihan laillisia kuitenkin. Ja jos nyt tätä trendikattausta katsoo, näitä oli kaikkiaan 1560, mutta me on tiivistetty nämä 60 trendikortti, jotka löytyy netistä tuolta, voitte hiljaisena tunteena näitä käydä tutkimassa. Ja katsotaan vähän, että mitkä näistä trendeistä jollakin tavalla liittyisi, olisi liitettävissä kohtuutalouteen. Että millaisia sisältöjä sille kohtuutaloudelle täältä löytyy, niin täällä on esimerkiksi vaihtoehtoiset ruokajärjestelmät, ympäristöstä huolehtiminen, edullinen asuminen maaseudulla, jossa on valmista asumisinfraa olemassa, ei tarvitse enää kaupungissa pistää nurin metsiä, kiertotalous, ilmastonmuutos, osuuskunnat ja kumppanuudet, yhteisöllinen toiminta, epätasaisen kehityksen ja maaseudun taantumisen vastatoimet, luova talous, kohtuutalous, ehkä myöskin digitaalinen talous, maaseudun ja maatilojen monipuolistuminen, tee se itse liike, ekokylät, opetusmaatilat, ruokaturva ja huoltovarmuus, ruokaan liittyvä itsemääräämisoikeus,
paikallisuuden paradigma, ehkä merkitys- ja elämystalous myös, mikro- ja pienet yksiköt, monipaikkainen asuminen, monikäyttöiset metsät, luonne- ja kulttuuriperintö, uudet hallintamallit, paikkabrändäys, politiikan kohtaanto ja vaikuttavuus, pop-up-kulttuuri ja keikkatalous, nojaa, julkishyödykkeet, etätyö, resilienssi, maaseudun käsityöläiset, maaseudun yritysten sukupolven vaihdokset. Siinähän meillä on iso haaste, kun esimerkiksi tutkimme nuorten yrittäjyyspolkuja, niin kaikki yrittäjien ystävät olivat sitä mieltä, että tämä toimivien yritysten siirtyminen uusille nuorille yrittäjille on suuri mahdollisuus. Kun asiasta keskusteltiin nuorten kanssa, niin he eivät juuri edes tunnistaneet tätä vaihtoehtoa. Maaseudun energiayhteisöt, maaseudun yhteisölliset tilat, maalainen elämäntapa, paremman elämänlaadun etsintä, omavaraisuus, jakamistalous, yhteiskunnalliset yritykset ja yrittäjät, kestävyys, siirtymä ja ruokajärjestelmän läpinäkyvyys. No, nyt on hyvin karkeasti, mutta kuitenkin ehkä jollakin tasolla liitettävissä siihen kohtuutalouden laajan sateenvarjon piiriin, josta voisitte miettiä tosiaan, että mitä kaikkea se voisi tarkoittaa, vaikkapa nyt Järvi-Suomessa. No, tulevaisuutta, kun koitetaan suunnitella ja arvioida, niin kun siitä ei ole dataa eikä teoriaa, niin vapausasteita on tietysti paljon. Yksi mielenkiintoinen suunta, mistä sen tulevaisuuden ja ehkä myös kohtuutalouden tai fossiilitalouden jälkeisen yhteiskunnan sisältöaineksia voi koettaa haravoida, on nuorten tulevaisuuden unelmat. Me on tehty useita melko suuriin satunnaisotantoihin perustuvia kyselytutkimuksia tällä 18-30-vuotiaiden ikäryhmällä 2014, 2017 ja 2020. On aina kysytty, että no milläpä meinaat tulla toimeen, missä meinaat asua ja miten meinaat elää ja mikähän se unelman toteutumisen voisi estää. Eli on kysytty näitä tämmöisiä toimeentulo-, asumis- ja elämäntapa-reseptejä avoimilla kysymyksillä. Eli nuoret on saanut tyhjää laatikkoa itse kirjoittaa ja niitä on tullut muutamia tuhansia luettua, niitä nuorten unelmia. Tämä on nyt tästä viimeisimmästä tutkimuksesta ja tässä oli aika mielenkiintoisia havaintoja, ehkä jopa muutosta niihin pariin edelliseen verrattuna. Esimerkiksi toimeentuloreseptin tärkein sisältö, kohtuullinen tulotaso on yleisemmin mainittu kuin hyvä tulotaso, eli riittäisi, että tulisi toimeen kohtuullisesti. Useampi nuori kirjoittaa sellaisen unelman kuin sen, että on hyvä tulotaso. Merkityksellinen työ, vaikuttavuus, että sillä on joku vaikutus sillä työllä, kiinnostava työ, muiden auttaminen, mukava työyhteisö, monipuoliset työtehtävät, se monipuolisuuskin oli tuolla henkilökohtainen hyvinvointi. Tuollaisia sisältöjä meidän nuoret kirjoittelee semmoisen unelmiensa toimeentuloreseptin määrittelijöiksi. Sitten se elämäntaparesepti on tietysti toinen mielenkiintoinen. Siellä yleisimmin mainittuja sisältöjä on tavallinen elämäntapa, että on työtä ja vapaa-aikaa ja kahvia. Henkilökohtainen kehittyminen, työn vapaa- ja perhe-elämän tasapaino, vireä, rauhallinen ja avoin elinympäristö, terveellinen elämäntapa, kestävä elämäntapa, omavaraisuus, tyyni, hiljainen, hidas elämäntapa. Erakkoja on yleensä semmoinen 3% tästä ikäryhmästä näissä kaikissa kyselyissä suunnilleen sama määrä, joka kanssa voi liittyä kohtuutalouteen, mutta noin yleisesti niin täällä on aika paljon sellaisia aineksia näiden nuorten unelmissa, jotka on jollakin tavalla ehkä liitettävissä siihen kohtuutalouteen. Eli täältäkin tulee sellaista vähän niin kuin taustatukea sille ajatukselle, että sitä fossiilitalouden jälkeistä yhteiskuntaa ja sitä kohtuullisuutta, riittävyyttä voisi miettiä vähän ihan luvan kanssa ja vakavammin. No, se iso kysymys tietysti on se, että no miten jos tuolla häämöttää semmoinen utuinen tulevaisuus, johon tässä haetaan pelimerkkejä ja tähdätään jollakin aika suurella pyssyllä ja huonolla tähtäyksellä, että mistä me oikein puhutaan. Me
yhdessä maaseutupolitiikan neuvostohankkeessa, siltäkin onnistuttiin huijaamaan vähän rahaa, mietittiin, että no mikä se olisi se fossiilitalouden jälkeinen yhteiskunta ja se maaseudun rooli sellaisessa maailmassa, ja siitähän ei löytynyt juuri mitään kirjallisuutta siitä yhteiskunnasta, missä, millainen olisi se yhteiskunta, missä me elettäisiin sitten, kun fossiilitaloudesta on luovuttu, koska se nyt ei niiden käyrienkään perusteella välttämättä ole ollenkaan samanlainen kuin tämä fossiilitalouden yhteiskunta. Tuossa keskellä on kuvattu nyt sitä visioa, meidän pitäisi Vesanolle kirjoittaa, kun muut ei näköjään osaa. Eli siellä tietysti fossiilista panoksista ja tuotteista on luovuttu ja ne on korvattu uusiutuvilla. Luonnonvarat ovat paikallisessa hallinnassa, koska niiden merkitys muuttuu täysin kriittiseksi uusiutuvien luonnonvarojen sitten, kun fossiilitaloudesta luovutaan. Kertakäyttötaloudesta on siirrytty kestokäyttötalouteen. Meillä on hajautunut bio- ja kiertotalous ja paikallisyhteisöt, jotka sitä pyörittää perustana yhteiskunnassa. Kohtuutalous on korvannut kulutustalouden. Luontokin kukoistaa ihmisen rinnalla ja kriisistä selvittää omavaraisena ja muutoskykyisenä, koska tähän niin kuin kaikkiin suuriin tällaisiin kestävyysmurroksiin, niin näihin liittyy kriisejä, ja kun fossiilitaloudesta luovutaan, niin siinä on jo niin suuria geopoliittisia muutoksia, että ei tule menemään niin kuin Strömsössä projekti. Ja sitten tuolla ulkokehällä on joitakin näitä ehkä tavoitetyyppisiä tai askelmerkkejä, että ne jos tuohon visioon on sitten jollakin tavalla onnistuttaisiin luikertelemaan, niin mitä tässä välillä ehkä nykyisen tilanteen jälkeen pitäisi tapahtua. Ensinnäkin meillä pitäisi olla varmaan aika monta visiota siitä, että millainen se fossiilitalouden jälkeinen maailma on. Millainen se hiilineutraali järvi Suomi on. Mikä on se visio, millainen se maailma on, missä me eletään sitten, kun me eletään siinä tavoitetilassa. Koska jos meillä ei ole sitä visiota, niin mehän täällä niin kuin touhutaan niin kuin kaiken näköistä satunnaista siihen suuntaan kyllä vievää, mutta me ei hahmoteta juuri esimerkiksi niitä rakenteiden muutoksia, jotka siinä välillä tapahtuu. Se voi olla, että ne ei tapahdu joka tapauksessa kuin kriisien kautta, mutta tietysti jos niitä pystytään ennalta vaikka arvioimaan, mitä rakenteessa pitäisi muuttua, niin se voisi edistää asiaa. Talouden ja kulutuksen jatkuvan kasvun malli arvioidaan uudelleen, onko meillä varaa tällaiseen, onko ylipäätään niin kuin mahdollista siirtyä fossiilitalouden jälkeiseen yhteiskuntaan tällaisen niin kuin kulutuksen kasvuun perustuvan talous- ja toimintamallin kanssa, vai täytyykö jättää jotakin joen toiselle rannalle ennen kuin uidaan se yli. Kompromissitarpeet talouden, ympäristön ja ihmisten tarpeiden välillä tunnustetaan. Tähän on hirvittävän vaikea asia tässä nykyisessä kestävyyssiirtymäkeskustelussa, jossa joku korostaa taloutta, joku korostaa ympäristöä ja sitten ihmisiä ei oikein korosta kukaan. Näillä on näitä trade-offeja, jotka on hankalia toki, mutta ne pitäisi tunnistaa. Ymmärretään, että fossiilipanokselle ja tuotteille tarvitaan korvaajat. Ei onnistu vaan niin, että fossiilipanoksista ja tuotteista luovutaan. Olisi hyvä olla ehkä olemassa jo se vaihtoehto ennen kuin ensimmäinen vaihtoehto kielletään. Uusiutuvien luonnonvarojen kasvava merkitys ymmärretään, niin se tulee täysin kriittinen perusta yhteiskunnalle, kun fossiilipanoksista luovutaan. Olisi kiva, että ne olisi esimerkiksi paikallisessa tai edes kotimaisessa omistuksessa ja hallinnassa. Muutoksen syvyys ja laajuus ymmärretään. No, tämä Järvi-Suomen ohjelma jo kertoo siitä, että täällä nyt ymmärretään aika hyvin, että miten isosta asiasta puhutaan. Maaseutu määrittää oman tulevaisuuspolkunsa, muuten se määrittää muut. Tässäkin ollaan hyvällä tiellä, eli Järvi-Suomi on tässäkin edelläkävijä. Ollaan sitä juuri tekemässä. Vahva tuki kohdennetaan uusille vaihtoehdoille. Kaikissa tällaisissa muutostilanteissa se hallitseva regiimi ja sen toimijat vastustaa muutosta. Tähän on meillekin nähty kaikenlaisissa energiapuukeskusteluissa ja muissa, että miten tämä oikein niin kuin tapahtuu. Eli tarvitaan todella vahva tuki, jos me halutaan, että nämä uudet vaihtoehdot pääsee voitolle kohtuuajassa. Vanhan maailmanmallin instituutiot arvioidaan uudelleen, varsinkin tämä kulutustalouden
siihen liittyvät instituutiot, minkä päälle me on rakennettu kaiken näköistä. Ja yhteiskunnan kriisinkestävyys rakennetaan uudelle perustalle, joka on se paikallisempi ja monimuotoisempi ja omavaraisempi, mitä tuolla äsken sanottiin, että sellaisen maailman suuntaan tässä ollaan menossa. Ja sitten on se viimeinen kalvo. Eli nyt jos sitten kysyy sitä Järvi-Suomen tilannetta tämän fossiilitalouden jälkeisen yhteiskunnan ja kohtuutalouden näyttämönä, että mitä sillä näyttämällä voisi olla ja kuka sillä esittää mitäkin roolia Harrin johdolla, niin kyllähän me tarvittaisiin aika radikaali visio. Meidän melkein kaikki visiot ja suunnitelmat on kuitenkin tätä nykymaailman jatkumoa niin kuin pienellä hienosäädöllä. Suomen CAP-strategia 1140 sivua ja komission kysymykset ja vastaukset 203 sivua, niin ei siltä hirveän radikaalia löydy, vaikka sen kahteen kertaan lukisi. Itse toki olen lukenut vain kertaalleen, mutta me hyvin paljon niin kuin kaikessa suunnittelussa ja politiikassa kuitenkin perustetaan siihen nykyisyyden venyttämiseen kohti tulevaa, ja se tavallaan ne radikaalit asiat on tietysti siellä hankalia. Mutta nythän tässä olisi saumaa olla myöskin radikaali. Voisi hyvin ajatella, että Järvi-Suomi tämä ohjelmansa kanssa, kunhan tässä nyt vähän treenataan noiden ideoiden ja toimintatapojen ja rahoitusmallien kanssa, niin olisi joku tällainen erityistalousalue. En missään nimessä kannata tämmöistä veronkevennysaluetta, vaan tämmöistä erityiskehittämisaluetta. Kun täällä on aika paljon resursseja, niin kuin tuossa kävi ilmi, meillä on erittäin hyvät lähtökohdat tuossa olla niin kuin mukana ja ottaa se muutos haltuun. Täällä on paljon tuohon liittyvää osaamista, useita yliopistoja, kaiken näköistä ammattikorkeakouluja. Ja voisi ajatella, että tämmöinen Järvi-Suomen erityistalousalue olisi jotenkin sellainen pilottialue tai tällainen kehittelyalue, jossa tässä nimenomaan tässä asiassa otettaisiin semmoinen vähän pidempi loikka kuin ehkä muualla. Monestakin syystä täällä on tietysti perusteita sellaiselle erityiselle kehittämispanostamiselle, mutta täällä on myöskin niitä lähtökohtia ja resursseja ottaa tässä asiassa pidempi loikka kuin vaikka jollakin Uudellamaalla, joka on aina niin kuin tällainen perässä vedettävä alue näissä asioissa. Järvi-Suomessa on puitteet nykyistä selvästi paikallisemmalle, omavaraisemmalle, monimuotoisemmalle ruoka-, energia- ja yhdyskuntajärjestelmälle. Et täällä tosiaan, niin kuin tuossa tuli jo alussa ilmi, niin on, ja niin kuin Järvi-Suomen ilmasto- ja ympäristöohjelmassakin on, veteraanit muistaa, paalutettu, että täällä on niitä edellytyksiä. Mutta sitten mitä me tarvitaan, niin me tarvitaan arvokeskustelua, me törmätään siihen niin kuin rajallisuuden problematiikkaan. Siihen on toki törmätty noissa esimerkiksi aiemmissakin ruokaregiimien kestävyysmurroksissa, on tullut se rajallisen, sen kasvun rajallisuus vastaan. Meillä koko ajan on väestö kasvanut ja esimerkiksi ruokaa on tarvittu koko ajan enemmän, ja siihen niin kuin kehityksen ja resurssien riittävyyden ja tuotantotapojen riittävyyden niin kuin rajallisuuteen on aina näissä kestävyysmurroksissa törmätty aiemminkin, mutta nyt ehkä sitä arvokeskustelua olisi hyvä käydä vähän niin kuin laajemmalla perustalla liittyen koko tähän meidän talousmalliin, josta monet sanoivat, että sille ei ole olemassa vaihtoehtoja tai ainakaan parempia vaihtoehtoja. Tarvitaan riittävä kunnianhimo. Kaiken näköistä voidaan puuhastella, mutta jos halutaan olla edelläkävijöitä, niin rimaahan täytyy olla aika korkealla. Aivoja täytyy nyrjäyttää aika perusteellisesti, jos lähdetään tuollaista uutta maailmanmallia Järvi-Suomessa rakentamaan ensimmäisenä Suomessa ja ehkä ensimmäisenä Euroopassakin. Siinä tarvii aika paljon jumpata asioita ennen kuin siitä löytyy sellainen tukeva ote. Meidän instituutiot kaipaa terveystarkastusta, seuraavaa EU:n yhteistä maatalouspolitiikkaa ruvetaan aika pian suunnittelemaan, joka määrittää aika paljon asioita, mutta kuinka voidaan laillisesti ja osittain laittomasti toimia
nykyisten instituutioiden puitteissa esimerkiksi, jos halutaan tähän suuntaan lähteä tosi nopeasti menemään ja tarvitaanko jotakin erityislainsäädäntöä. Ja Pohjois-Karjalassahan osataan tämä systeemien venyttäminen kyllä niin kuin on nähty, niin osataan toimia myös olemassa olevan systeemin puitteissa vähän eri tavalla. Tarvitaan aika paljon uudenlaista osaamista, jota tosiaan tällä alueella on, ja sitten tarvitaan innostusta, että käännetään tavallaan se haaste siihen, että me ruvetaan ensimmäisenä Euroopassa tekemään tämmöistä oikeasti ihan erilaista aluetta ja toimintamallia näillä pelimerkeillä. Siinä puheenjohtaja 2 minuuttia etuajassa nyt onnistui jostakin syystä lopettamaan tämä jorina, niin kaikki varmaan siellä kuorossa. Kiitos. Kiitoksia Tuomas. 2 minuuttia tosiaan etuajassa, mutta meillä on tuossa ilmastoasiantuntija Tapio Kettusen puheenvuoro ja sitten on kommenttipuheenvuoroja 2 kappaletta, Jere Ahola ja Markus Tykkyläinen, niin sinne on varattu vähän keskusteluaikaa. Ja tietysti chattiin voi laittaa Tuomakselle, mutta oliko niin, että sinä pystyt jäämään tähän meidän kanssa? Kyllä. No sitten ei oteta keskustelua nyt, vaan pidetään semmoinen 5 minuutin tauko, joka oikeasti voi olla 7 minuuttia, eli jatketaan 15 yli 1. Sovitaan tämmöinen tähän ja tavataan siis 1 vartin yli. Jatketaan siitä. Ja sieltä jos kuittauksen laitat, että dia näkyy ja vielä vaihtuu. Kyllä dia näkyy ja no vaihtamisesta, kokeilitko vaihtoa nyt? Nyt vaihtu kyllä, joo, jo hyvä. Hyvä. Toimii. Kiitoksia ja lähdetäänpä liikkeelle. Mulle annettiin aika vapaat kädet kertoa pohjoissavolaisesta ilmastotyöstä ja meidän ratkaisusta tällä alueella. Varmasti on niin, että nämä samat ratkaisut on todettu hyviksi ja muillakin alueilla ja mahdollisesti niitä näemme sitten myös muualla Suomea, koska me ainakin itse tietysti pidämme näitä ratkaisuja hyvänä. Kerron teille tänään ilmastotyöstä aika lailla skaalalla. Sehän on monenlaista asiaa, niin kuin tästä kalvosta huomaamme. Emme voi määritellä ilmastotyötä kovin tiukasti. Se voi olla jollekin pelkkää viestintää, jollekin se voi olla hillintää, jollekin sopeutumista. Mutta jos me koko maakunnan aluetta katsotaan Pohjois-Savossa, niin meille se kyllä on erityisesti se pohjois-savolainen ilmastotyö hillintää ja sopeutumista, ja sitten me on todettu, että tarvitsemme paljon viestintää, meidän pitää siirtyä kiertotalouteen ja samalla turvata sitten vielä tuo luonnon monimuotoisuus. Nämä asiat on varmasti monelle aika tuttuja ja ymmärrätte eri termien sisällön varmasti paremmin kuin minä, mutta me haluamme puhua oikeastaan aika yksinkertaisista asioista välillä. Ja siksi tämäkin esitys sisältää hyvin paljon aika simppeleitä esimerkkejä. Ja en tässä omassa esityksessäni puhu niinkään rahoituksesta tai sitten kovin teknisistä asioista, koska niille on sitten omat esityksensä ja puheenvuoronsa tässä iltapäivässä. Jos otettaisiin joku tarkastelun vuosi taaksepäin historiaan, niin otetaan vaikka vuosi 2013 ja sieltä meidän Pohjois-Savon ja Etelä-Savon yhteinen Savon ilmasto-ohjelma. Tuolloin se laadittiin ja nyt sitten tuota ohjelmaa on myöhemmin lähdetty päivittämään tai voisiko sanoa ihan uusia ohjelmia laatimaan niin Pohjois-Savossa kuin Etelä-Savossa, mutta se yhteistyö ei ole kadonnut mihinkään. Ja sen verran on pikkusen rajatkin muuttuneet tuossa välillä, että me saatiin Joroinen sitten Etelä-Savon puolelta meidän maakunnan alueelle 2021 vuoden alussa, niin sen takia sitten tuo karttakuvakin näyttää tuolta. Koska puhutaan ilmastosta, niin on pakko puhua hieman myös päästöistä. Ja jos tarkastelun vuotta 2013 katsotaan ja valitaan se samalla sitten nollavuodeksi niin sanotusti,
niin siellä no keskeisimmät päästölähteet olivat päästösektorilla maataloudesta, tieliikenteestä, kaukolämmöstä ja kulutussähköstä. Ja tämä tilannehan tietysti pitää hyvin pitkälti paikkaansa edelleen tänä päivänäkin, mutta pieniä muutoksia siinä on tapahtunut. Ja jos katsotaan vaikka vuotta 2017, eli tuossa on 5 vuotta mennyt jo eteenpäin, niin 13% Pohjois-Savon päästöt on tuolla välillä vähentynyt. Ja erityisesti huomaatte, että muutoksia on jo tapahtunut tuohon vuoteen mennessä energiasektorilla. Ja omasta mielestä 2017 oli myös siinä mielessä merkityksellinen vuosi, että silloin alkoi sähköisen liikenteen investoinnit todenteella Pohjois-Savossa ja muun muassa latauspisteitä alkoi syntyä koko maakunnan alueelle ja erityisesti näiden isojen teiden varrella. No sitten keskeisiä hankkeita on pakko mainita, koska kierrehanke oli kuntien kehitysyhteyden yhteinen hanke 2017 vuonna, ja siinä hankkeessa saatiin liikkeelle kuntien yhteistyötä näissä ilmastoasioissa. Ja siinä hankkeessa syntyi muun muassa resurssiviisausohjelmat 6 pohjoissavolaiseen kuntaan. Kuopiollahan oli aiemmin ollut jo ilmasto-ohjelma, ilmastopoliittinen ohjelma, ilmastostrategiakin aikanaan, eli siinä mielessä oli paljon jo ohjelmatyötäkin aiemmin tehty. No sitten mennään askel eteenpäin. Otetaan tarkastelun vuosi 2019 ja katsotaan, kyllä ne päästöt sielläkin on taas pikkusen eteenpäin tippuneet, eli -17% on sitten tuo tiputus siitä vuoden 2013 tasosta. Ja 2020 me aloitettiin toteuttamaan hiilineutraali maakunta Pohjois-Savo-hanketta, eli tutummin HIMA-hanketta. Jotkut olette saattaneet sen kuulla. Ja saatiin siihen mukava EU-rahoitus ja sitten vielä tuolta Pohjois-Savon liiton kehittämisrahaa tukea lisäksi. Ja tässä hankkeessa laadittiin sitten koko alueen koskeva ilmastotiekartta alueen toimijoiden kanssa yhteistyössä. No, samaan aikaan, kuten tuossa jo totesin, niin Kuopiossa oli tehty jo paljon ilmasto-ohjelmatyötä aiemmin, mutta alueelle perustettiin myös toinen meidän sisarhanke, voisiko näin sanoa, eli Kesto-hanke, jossa Navitas Kehitys Oy ja kunnat sitten lähtivät laatimaan vielä näitä kuntien ilmastosuunnitelmia ja lisäksi seudullisia ilmasto-ohjelmia. Ja seudulliset ilmasto-ohjelmat laadittiin tuossa hankkeessa Ylä-Savoon ja Keski-Savoon. Ja Pieksämäki oli tuossa myös mukana sitten tässä hankkeessa, toisen maakunnan alueet. Ja resurssiviisausohjelmia tuli sitten vielä 6 kuntaa, niin kuin tuossa aiemmin kerroin, niin jo aiemmin. Ja nämä ohjelmat täydentää sitten toisiaan ja huomioi myös toimenpiteissä sitten aiemmat ohjelmat. No, nämä hankkeet, mitä tuossa aiemmin mainitsin, niin nämä on hyvä pohja myös sille, että saatiin lähtötilannetta kartoitettua monissa asioissa paremmalle tasolle. Me tehtiin näissä hankkeissa hiilitaseselvityksiä, kuntatason hiilitaseselvityksiä, kiertotalousselvityksiä, tunnistettiin keskeisimpiä kiertotalouden keskittymiä, toteutettiin niihin liittyviä tällaisia kehityshankkeita, ja sitten vielä liikkumiseen liittyviä selvityksiä tuossa Kesto-hankkeessa. Ja nämä selvitykset oli erinomainen lähtökohta sitten, kun lähdettiin laatimaan tätä Pohjois-Savolaista ilmastotiekarttaa ja miettimään niitä toimenpiteitä, mitä meidän pitäisi tehdä ja mihinkä sitä resurssia pitäisi myös priorisoida. 5 painopistettä ja Agenda 2030 tavoitteet hyvin vahvasti näissä painopisteissä mukana. Ja 101 toimenpidettä on sitten näiden eri painopisteiden alla, joten melkoinen liuta. Hanketyöstä sen verran vielä, että me sitten tuossa 2021 alusta startattiin toisella hankin nimellä Hiilineutraali Pohjois-Savo-hanke, eli hanke vaihtui siinä välissä, mutta sinällään toiminta pysyi osittain samana, mutta me vahvemmin vielä lähdettiin toteuttamaan nyt sitten tätä valmistunutta ilmastotiekarttaa ja seuraamaan sen toteutusta.
Ja tähän me saatiin sitten lähes 30 henkinen seurantaryhmäkin sitten mukaan. Ja tämä ryhmä toimii edelleen nyt meillä sitten seuraavana tahona tässä tiekartassa. Hankeyhteistyö ei voi olla korostamatta sen tärkeyttä. Me on toteutettu useiden toimijoiden kanssa yhteisiä tilaisuuksia. Tässä esimerkkinä tuossa kuvassa alueen viljelijöiden kanssa käyty keskustelu siitä, että mitä meidän pitäisi tehdä turvemaille Pohjois-Savossa. Mitkä olisivat sellaisia toimenpiteitä, joita meidän pitäisi saada liikkeelle nyt ihan ensimmäisessä vaiheessa, ja mitkä on sitten niitä myöhemmän vaiheen toimenpiteitä. Tässä on muutamia hankkeita mainittuna, jotka liittyy tuohon tarkasteluun. Ja yksittäisenä vielä tuo Helmi-ohjelma, joka liittyy hyvin vahvasti nyt tähän luonnon monimuotoisuuteen ja elinympäristöön ennallistamiseen. Niin siinä nyt on tulevinakin vuosina sitten runsaasti toimenpiteitä tulossa toteutukseen Pohjois-Savo ja muiden maakuntien alueella. No, tuo tiekartta alkoi näkyä sitten hyvin konkreettisena tekemisenä eri organisaatiossa, ja osa näistä toimenpiteistä tietysti on sellaisia, jotka ei johdu tiekartasta millään tavalla, mutta kuitenkin vahva kytkentä näissä tiekarttaan on, ja monet organisaatiot on sitten sanoneet, että myöhemmin, tai edustajat sieltä organisaatiosta, että tiekartta oli se liikkeelle saava voima, jotta yhdessä lähdettiin miettimään niitä meille sopivimpia toimenpiteitä ilmastotyössä. Tässä on yksi esimerkki. Itä-Suomen yliopisto päätti, että 2025 mennessä he ovat hiilineutraaleja, ja samalla sitten tarkasteltiin tuota hiilijalanjälkeä ja sieltä niitä tärkeimpiä toimenpiteitä, millä sitä saataisiin pienennettyä. Energiayhtiöt on alkanut tehdä yhä enemmän yhteistyötä asiassa, toki sitä on tehty jo aiemmin, mutta muun muassa vetytalouden asiat on ollut selvityksen alla, ja toivottavasti näemme nyt sitten investointeja vetytalouteen myös tässä lähivuosina. Savon Voima ja Kuopio Energia laativat myös omat ilmastotiekarttansa, ja en heidän toimenpiteitä sitten lähde enemmän tässä avaamaan. Kuulemme tänään mahdollisesti myös lisää näitä energiayhtiöiden toimenpiteitä, niin ei mennä nyt sitten näihin tarkemmin, mutta hyvin visuaalisia ja konkreettisia toimenpiteitä sisältäviä tiekarttoja sitten on nämä. Pysytään energiapuolella. Tuulivoimasta täytyy puhua. Minun aloituskuvaani siellä aivan esityksen alussa oli tuulivoimaan liittyvää, ja moni saattoi miettiä, että no, mitähän sinne tuulivoimaa kuvataan, kun eihän Pohjois-Savossa juuri tuulivoimaa ole. No tottahan se on. Meillä pyörii tällä hetkellä Leppävirralla 3 voimalaa, mutta paljon on lisää tulossa. Tällä hetkellä on 3 hanketta, jotka on yva-vaiheessa menossa, ja ne sisältää noin 70 tuulivoimalan suunnitteluun tällä hetkellä. Ja tuossa niin kuin näette uutisoinnista, niin potentiaalia on, eli ensi vuosikymmenen lopussa saattaisi olla sitten jo yli 330 voimalaa, jos mentäisiin tämän potentiaalin perusteella, mutta se on kyllä huomattu, että uusia alueita huomataan olevan potentiaalisia koko ajan, eli meille tulee sitten tietoa alueista, jotka ei varsinaisesti ole ollut esillä aiemmin näissä potentiaaliselvityksissä. No se johtuu taas sitten siitä, että tekniikka kehittyy, tuulivoimaloiden koko kasvaa ja sitä jatkuvaa kovaa tuulisuutta ei enää vaadita niin kuin aiemmin on vaadittu. Aurinkovoimasta pari sanaa. Verkkoon kytkettyjen aurinkovoimaloiden määrä on kasvanut melko lailla viime vuosina. Tuossa näkee tuota trendiä. Voimaloiden teho kasvaa lukumäärän kanssa. Ja maatiloillakin investointeja on tehty erityisesti tänä vuonna ja viime vuonna. Me saatiin ELY-keskuksen kaiken kaikkiaan 134 investointitukihakemusta tässä elo-lokakuun hakujaksolla. Ja niistä huomattava osa on näitä aurinkosähköjärjestelmiä investointeja. Kunta jakaa omaa pikkusen. Näitä tulee jokaiseen kuntaan. Toki Kuopio on iso alue ja Kuopion luvut ovat omaa luokkaansa tässä tarkastelussa.
Ja sitten meillä on jo tietoa ensimmäisistä suuren mittakaavan voimaloista, joita suunnitellaan Pohjois-Savon alueelle. Jos esimerkiksi tämä Joroisiin suunniteltu voimala olisi tulossa, niin siellä teholuokka on jo 150 megawattia, kun huomataan sitten tuosta, tai huomattiin tuosta edellisestä kuvasta, siellä jos otan vähän taaksepäin, niin tuo kokonaisteho vuoden 2021 lopussa ei ollut ihan tuota 25 megaa vielä, eli puhutaan isoista järjestelmistä. Tuossa hyvin Tuomas Kuhmanen äsken mainitsi, että välillä mietitään, että mitä kaikkea on mahdollista tehdä. Ja Kuopiossakin käytiin keskustelua, että onko Kuopiossa mahdollista siirtyä sähköiseen liikenteeseen mitenkin pian, ja erityisesti tuolla joukkoliikenteen puolella. Ja tämä sähköbussi-investointi herätti paljon keskustelua, että onko tässä mitään järkeä, millä tämä maksetaan takaisin ja niin edespäin. Ja jotkut sanoivat, että tätä päätöstä ei tulla hyväksymään koskaan, että 13 bussia hankittaisiin Kuopion sähköbusseja, mutta niin ne vaan siellä liikenteessä on, ja en paljon juuri negatiivista palautetta niistä kuullut. Eli nopeasti ne sitten lopulta tuli liikenteeseen, ja lisää hankintoja on tiedossa. Liikenteeseen liittyen energiatehokkuutta erityisesti tässä ajassa tulisi parantaa, ja nyt tuota valaistustakin uudistetaan sitten monessa paikkaa. Kuopion moottoriteillä on tehty viime vuonna isoja investointeja valaistukseen. Näitä jatketaan sitten ELY-keskuksenkin toimesta muilla alueilla. Vahva ilmastokulttuuri, pari esimerkkiä. Viime viikolla keskusteltiin kulttuuri- ja taidealan toimijoiden kanssa siitä, että millä tavalla voitaisiin tätä taloudellista kestävyyttä varmistaa näissä tapahtumissa, millä tavalla me ollaan osana kestävyysmurrosta toteuttamassa täällä Pohjois-Savossa ja kuinka sitten voitaisiin ehkä uusiakin toimenpiteitä tuonne meidän tiekarttaan tästä teemasta sisällyttää. Todella hyvä keskustelu aiheen tiimoilta. Ja kulttuuria se on tämäkin, kun työnantajat alkaa tarjota sitten työntekijöille mahdollisuutta käyttää vaikkapa vilkkufillaria työmatkoilla työasialiikenteessä. Kiertotaloudesta tällä hetkellä erityisesti maaseutupuolella on menossa nyt iso biokaasupuumi. Eli meille on syntynyt ensimmäisiä isoja maatilakokoluokan biokaasulaitoksia, ja sitten Suomen Lautakaasu Oy suunnittelee tällaista vielä suurempaa laitosta tuonne Kiurvedelle, jossa on YVA-prosessi tällä hetkellä meneillään. Ja Riikinnevalle olisi tulossa vastaava laitos sitten, jos saadaan riittävästi kiinnostuneita viljelijöitä mukaan, ja hyvältä näyttää tällä hetkellä. Pikkusen viestinnästä. Me ollaan teetetty tällaista videomateriaalia pohjois-savolaisista ilmastoteoista. Hiilineutraali pohjois-savo.fi-sivulta löytyy lisätietoja. Siellä on jo pari videota julkaistu toiselta tuotantokaudelta ja ensimmäiseltäkin kolme videota on siellä esillä, niin käykää katsomassa ne sitten. Tässä on radiojuontaja Johannes Teppo meillä mukana kertomassa sitten teoista ja konkreettisia esimerkkejä, että mitä se hiilen sidonta ja hiilen varastointi oikeastaan tarkoittaa. No, loppuun sitten pikkusen vielä ehkä tällaisia riskejä tai havaintoja siitä, että mihinkä meidän tulisi kiinnittää huomiota. Tässä on meidän Pohjois-Savon hiilitase vuodelta 2018, ja silloin tuo metsämaa, eli puusto ja maaperä, oli merkittävä nielu, mutta en ole aivan varma, että säilyykö tämä miten hyvin ja miten pitkän tällaisena tämä tilanne, että meillä metsämaa sitoo voimakkaasti hiiltä. Kuten olette varmaan julkisesta keskustelusta huomannut, niin meidän hiilinielut on pikkusen vaarassa, ja sitten vielä nuo maaperän päästöt tuntuu olevan kasvusuunnassa tietyillä alueilla. Eli se on sellainen asia, mihin tulee kiinnittää jatkossa huomiota, koska muuten tässä alueella meillä ei ole sitten sitä hiilinielua, merkittävää hiilinielua, jolla näitä päästöjäkin voitaisiin sitten sitoa. Koska käytiin noita päästöjä aiemmin läpi, niin tässä vielä tuota kokonaiskuvaa.
vuoden 2013 jälkeen, vuoden 2020 loppuun 22% on päästöt tippunut, ja siitä pitäisi sitten vielä nipistää sellaisen alle 1000 kilotonnin hiilidioksidiekvivalenttia vuoteen 2035 mennessä. Se on noin 550 kilotonnia, mitä siellä pitäisi sitten siinä vaiheessa olla jäljellä, ja loput päästöt kompensoida kestävällä tavalla. Se on se meidän tavoite tällä alueella. Ja viimeisenä asiana nostan ehkä teillekin ajatuksiin sen, että mitä me tarvitsemme, jotta tavoitteet täyttyy ja mitä riskejä tässä on ehkä olemassa, mitä pitäisi taklata. 2030 eli 7 vuoden päästä Kuopio olisi jo hiilineutraali tavoitteiden mukaisesti. Savonvoiman tuotanto olisi hiilineutraalia, Kuopion energiatuotanto päästötöntä. Pohjois-Savo hiilineutraali 2035, ja jos me 1,5 asteen ilmaston lämpenemistavoitteita ajatellaan, niin meidän suomalaisen keskimääräinen hiilijalanjälki pitäisi olla alle kilo per vuosi. Eli tuosta kun tuossa on itse virhe, tuo pitäisi olla tonnia per vuosi, eli 700 kiloa per vuosi, ja se tarkoittaa sitä, että se olisi 93% pienempi kuin tämänhetkinen päästö, eli 10 000 kiloa per vuosi. Eli jonkun verran on vielä matkaa jäljellä siihen lukemaan. Ja mitä riskejä? Tuossa jo aiemmin tuli muutamia Tuomakseen esityksessä. Harkin niitä vähän nosti jo esille. Eli se meidän kyky muuttaa toimintaamme, se on riski, mutta mahdollisuus myös. Eli nyt huomaamme, että kyllä me saamme paljon aikaa, kun yhdessä teemme. Millä tavalla ilmastonmuutos tulee vaikuttamaan meihin, sitä emme kaikkea vielä tiedäkään, mutta tehdään se, mitä voidaan. Ruokajärjestelmän kokonaiskestävyys on asiana sellainen, että se on oltava hyvällä tasolla, jotta me voidaan varmistua myös huoltovarmuudesta. Ja tietysti energia-alan investoinnit, toivomme, että ne eivät viivästy minkään kriisin tai muun seurauksena, vaan ennemminkin niin, että ne saavat nyt tämänkin vuoden tilanteesta vauhtia ja kannattavuus myös paranee sitten tulevina vuosina. Metsien hiilitaseet, niistä meidän pitää huolehtia, että ne on hyvässä tasossa hiilen sidonnan kannalta, ja sitten meidän tulee tukea kiertotalouspalveluiden syntymistä, ettei käy niin, että tämä siirtyminen kestävämpään talouteen jäisi vajaavaiseksi tai oltaisiin siinä hitaita. Tällaisia ajatuksia Pohjois-Savosta saa olla rohkeasti meihin yhteydessä. Meitä on 3 hengen ilmastotiimi täällä Pohjois-Savossa. Saara Karkulahti toimii tuon Pohjois-Savo-hankkeen projektipäällikkönä. Anne Sikström ympäristöasiantuntija ja allekirjoittanut ilmastoasiantuntijana sitten ely-keskuksella, ja meitä voi saada myös tuolla Twitterin puolella, ja verkkosivulta löytyy lisämateriaalia. Kiitos. Kiitoksia Tapio mielenkiintoista esityksestä, ja siinä voi melkein sanoa, että kun Tuomas esitti niitä joitakin ajatuksia, että mitä meillä pitäisi olla, niin tietyllä tavalla te olette vähän sitä visiota jo tehnyt, mitä pitäisi tehdä ja miltä näyttää, ja tiedän, että myös muissa maakunnissa tietysti asioita on tehnyt, mutta näin järvisuomalaisittain ehkä se Pohjois-Savo näyttäytyy meille tietyllä tavalla esimerkkinäkin, että miten olette asioita vienyt eteenpäin. Me muut tehdään samantyyppisiä asioita varmasti, ja yhteistyöhän teillä toimii koko ajan. Chatissa käydään mielenkiintoista keskustelua, en rupea sitä referoimaan, mutta tässä nyt olisi lyhyen kysymykseen aika, jos joku haluaa Tapiolle heittää. Jos ei tässä vaiheessa, niin sitten otetaan vähän myöhemmin lisää keskustelua. Nyt meillä olisi kommenttipuheenvuoro, 2 kappaletta. Professori Jere Ahola LUT-yliopistosta Lappeenrannasta. Olet jo Jero. Kuulolla, pikkusen ollaan ehkä etuajassa, mutta minäpä annan
sinulle melko vapaat kädet kommentoida. Kuuluuko tämä? Alkuiltapäin. Ääni kuuluu hyvin. Hyvä, vähän tänne päin selkeä, mutta kuva joo, näkyy. Okay. Joo, Jero Ahola, ehkä, no nyt oli, sinänsä mä laitan tuosta yhden esityksen samalla, voin kommentoida siltä pohjalta sitten, mutta ekana muutama kommentti. Tuosta oli tuo. Eli tämä on itse asiassa, minkä me viime viikolla, niin ajattelin, että käytetäänpä nyt sit sitä osittain. Osittain, tuo nyt näkyy vissi kuvaakin, toivottavasti. Erinomaisesti näkyy. Hyvä. Eli tausta tosiaan energiatehokkuusprofessori, sähkötekniikan osaston johtaja nyt, ja pyydettiin kommentoimaan ekana edellisiä puheenvuoroja, niin muutaman kommentin laitoinkin tuohon, ja olen itse miettinyt paljon näitä asioita. No yksi on tietysti, mikä on ihan tähän, kun nuorista puhuttiin ekana, niin kysymys oikeasti paljon meillä niitä nuoria sitten jatkossa on, että itteni niin kuin hälytti se, että jos nyt mennään tässä sukupolvi samalla syntyvyydellä, niin 70% on suomalaisia seuraavalla kierroksella, eli jos ei mene niin kuin, että jos me halutaan, jos meillä on niin kuin väestö, ja tämähän tietysti korostuu vielä sitten maaseudulla ja täällä itäisessä Suomessa, jos me halutaan, että meillä on edes jollain samalla tavalla väestö, niin se tarkoittaa sitä, että tämä kansainvälistyy paljon. Eli se on niin kuin sit käytännössä se ainut mahdollisuus. Ja sitten noihin strategioihin, niin mä oon ainakin leipääntynyt näiden strategioiden tekemiseen ja katsomiseen, niin varsinkin valtion tasolla, että oikeasti paljon oleellisimpia on ne toimenpidesuunnitelmat. Eli jos ei, että mitä tehdään ja milloin tekee ja kuka tekee ja riittävä rahoitus niille, niin silloin saadaan jotain aikaiseksi. Että jos ne puuttuu, niin strategioilla ei kyllä tee tuon taivaallista, niin ne on niitä vähän aikaa pöhinää, sitten ei tapahdu mitään. Ja sitten siihen sinänsä tähän paikalliseen ja ei-paikalliseen, niin eräällä tavalla minäkin näen, että se, tai me nähdään täällä se, että se paikallinen tulee siis korostumaan, mutta toisaalta niin kuin, kuitenkin se, jos puhutaan vaikka energialähteestä, niin se teknologia lopulta on niin globaalia. Että eräällä tavalla niin kuin tuotanto voi olla paikallista, mutta taas niin kuin se, me ei päästä sitä globaalista kehityksestä ja globaalista teknologiasta, eikä siellä raaka-aineen riippuuksista ero niin kuin millään. Et meillä ei niin oikeastaan muuta vaihtoehtoa ole kuin pyrkiä niitä käyttämään. Ja sitten toisaalta niin kuin se, että et niin kuin ei voi ajatella, että me palattaisiin vanhaa, vaan niin kuin tämä kehitys menee koko ajan eteenpäin ja eräällä tavalla niin kuin meillä ei olisi niin kuin tällä väestörakenteella, väestömäärällä, niin mitään mahdollista palata vaikka siihen teknologiaan ja niihin menetelmiin, mitkä oli 1900-luvun alussa. Et väestöhän kuolisi aika nopeasti, että niin kuin, tämä on niin kuin ikävä kierre siinä mielessä, että tämä polku on johtanut sellaiseen tilanteeseen, että tästä pitää nyt jotenkin vaan selvitä. Ja oikeastaan, mitä mä näen, niin mikä se seuraava talous on, niin se on sen puhtaan sähkön talous, mikä perustuu pääosassa tuuleen aurinkoon ja siihen energiatehokkuuteen, mikä tulee siitä sähköistämisestä. Eli ongelma on tähän, että miten tämä rakenne siirretään niin kuin nykyisestä sinne sille, että se on niin kuin oikeudenmukainen ja suurimman osalle haluttava, ja miten se tapahtuu ilman hyppäyksiä. Ja sitten vielä ottaa huomioon sen lisähaasteen siinä, että kaikki teolliset investoinnit, niin on ne sitten energiatuotantoa tai käyttöä, niin isompi skaala, niin se on helposti 10 vuotta tai 10 vuosia se kesto, ettei ole sinänsä helppoa. Sitten tosiaan ruoasta vielä muutama kommentti, että sehän ruokahan osaa energiajärjestelmää myös, ja varsin ongelmallinen se on just tässä, että jos katsoo tätä kuvaakin, niin se on päästöistä 15% tai jopa enemmänkin kokonaisuudessaan. Ja jos katsoo sitä maankäyttöä, niin se on siitä maankäytöstä 50% viljelykelpoisen maankäytöstä ja 70% globaalitaso on myös niin kuin siitä makeaveden käytöstä. Se on valtava ongelma, se ruokajärjestelmä. Ja sama pätee sinänsä siihen bioenergiaakin, että bioenergiaakin on maankäyttöä. Ja niin kuin eräällä tavalla se pitäisi enemmän ja enemmän nähdä näin juuri, että se hiili, minkä biomassa sitoo ilmasta, niin se on raaka-aine. Se ei ole energialähde, vaan se on raaka-aine, millä tuotetaan ne niin kuin pääsääntöisesti ne tuotteet, mitä tarvitaan. Paikallisessa tilanne voi olla erilainen globaalissa kuvassa, niin me pitää pyrkiä enemmän miettimään sitä niin kuin hiilen lähteenä, hiilinieluna, ja tuomaan se energiaa niin kuin vaikkapa sit sähkönä, aurinko, tuuli, muualta, millä siitä sitten tehdään jotain, että ei polteta hiiltä ilmaa takaisin, jos se ei ole ihan pakko, että se on se last resortti siinä mielessä. Ja joskus käyttänyt sitä esimerkkinä, mistä minutkin lytättiin monesti, niin oli tämä, että kun käytin sellaista kuvaa, missä vertasin sitä, että mitä tarkoittaa aurinkopaneelin tuotto, jos meillä on hehtaari aurinkovoimalla, ja niin paljon se tarvitsee siihen
tämmöistä hyvin kasvavaa metsää Suomessa, että voit saman määrän niin kuin sähköä tuottaa vuodessa, niin se oli karkeasti 400-kertainen se pinta-ala sille puulle. Et siinä ymmärretään, että se on niin, niin valtava, että jos käytetään puuta energiaa, niin tarvitaan valtavan määrän maata ja se on muusta pois silloin. Sitten tuosta vielä lyhyesti tuohon energiaan, eli tosiaan niin kuin tämä tuulivoima-asia, sehän on erittäin hyvä meille, että maatuulivoima, voisi ajatella näin, että se maatuulivoima on ehkä meidän uusi metsä, silleen, että meidän vanha metsä ei häviä mihinkään. Että se on valtava mahdollisuus suomalaisille, me ollaan harva asuttu maa, meillä on suhteellisen hyvät olosuhteet tuottaa sitä tuulivoimaa, meillä on suhteellisen hyvä infrastruktuuri, ja eräällä tavalla sillä sähköllä sitten voidaan tehdä jotain, ja siihen liittyy tämä vetytalous aika lailla sitten. Mutta ongelmat tietysti koskee erityisesti Itä-Suomea ja Järvi-Suomea, ei ehkä niinkään tämä Kuopion Pohjois-Savoa, mutta käytännössä tänne ei se rakentaminen onnistu niin kuin puolustusvoimien takia toistaiseksi, ja sen takia tänne ei ole vieläkään tulossa sähköverkkoa. Eli voisi ajatella näin, että se hoituu niin kuin 10 vuoden sisällä se ongelma, toivottavasti näin. Mutta sitten taas toisaalta aurinkosähkö, niin se on niin kuin mahdollisuus, se on toiseksi suurin tai toiseksi halvin maatuulivoiman jälkeen Suomessa tällä hetkellä niin kuin uusista energiatuotannon muodosta. Meillä on ehkä joku 40 000 voimalaa pääasiassa, se on talojen, ihmisten talojen katolla 500 megawattia ehkä sähkötehoa, mutta 2030 mennessä meillä voi olla niin kuin tuhansia megawattia aurinkosähköä. Ja varmasti se nopeasti kasvaa erityisesti näiden puistojen takia sitten jatkossa. Jos Etelä-Karjalastakin muistaakseni, oliko täällä 5-600 viien QSA megawattieistä vai paljonhan täällä hankkeita nyt oli, mutta kuitenkin merkittävä määrä. Ja iso kuva on se, että niin kuin tässä, että jos katsotaan tätä kuvaa, niin kyllähän meillä tässä niin kuin on tavoite oikeastaan, että miten tämä globaali energiajärjestelmä muutetaan päästöttömäksi sillä tavalla, että edelleenkin tuotetaan ne kaikki tarvittavat tuotteet. Ja kysehän siinä on oikeasti sitten siinä, että sähköistäminen on se iso juttu, eli sähköllä tuodaan se energiatehokkuus ja sillä myöskin tehdään se hiilineutraali energia. Ja sitten taas tässä sähköistämisessä erityisesti tämä vety on sitten se, millä me tehdään vaikkapa se ruoka. No tämä on nyt esimerkki, tämä on meidän Solar Foodsin, mistä lähti liikkeelle. Tämä on tämä ensimmäistä proteiinipulveria. 2017, niin sen pohjalta lähti tosiaan Solar Foods liikkeelle bakteerilla, vedyllä ja hiilidioksidilla kasvatettua tai tehtyä biomassaa tämmöistä proteiinipitoista, siinä on 60-70% proteiinia. Ja tämä voi olla yksi esimerkki, mitä se voisi olla, mutta ihan vastaavasti teräkset, ammoniakit, lentopolttoaineet ja sitten noin muovit ja kemikaalit ja kaikki. Eli se on niin kuin eräällä tavalla sitä vetytaloutta sitten. Mutta sitten jos katsotaan toisinpäin, eli missä se suuri potentiaali on, jos katsotaan niin globaalisti IPCC:n viime kevään raportin mukaan, niin käytännössä niin tästä oikeapuolisessa kuvassa näkyy, että missä on eräällä tavalla suurimmat potentiaalit vähentää päästöjä gigatonneja globaalilla tasolla, ja sitten mitä sinisempi se väri on, niin sitä kannattavampaa se on. Niin täällä suuria kokonaisuuksia on nimenomaan tämä tuuli-aurinkoenergia, sattuu Suomeen erittäin hyvin. Voidaan kasvattaa ja oikeastaan kysymys, että miten me voidaan sillä tehdä sellaista, millä itse asiassa se oman hiilineutraalisuuden sijasta niin me niin kuin vaikuttaisi muualle, eli mikä se on hiilikädenjälki, eli ne tuotteet, millä vähennetään päästöjä muualla, sekä teknologia että sitten niin kuin täällä valmistetut tuotteet. Enemmänkin pitäisi rimaa nostaa vähän ylemmäs siinä, eikä vaan tyytyä siihen omaan hiilineutraalisuuteen. Ja sitten toinen täällä on sitten näitä käytännössä niin kuin nämä rakennusten energiatehokkuustoimet, lämpöpumput, erittäin hyvä asia, niihin integroitu aurinkosähkö, ja sitten liikenteen päästövähennykset. Eli siinä on eräällä tavalla ne kolme sektoria, jos katsoo vielä niin kuin kuntien ongelmia, että mitkä ne kuntien päästölähteet näkyy äsken tuossa Kuopion tai Pohjois-Savonkin osalta, niin kyllähän se liikenne on paha ja se on hankala. Ja siellä niin kuin jos katsoo trendiä, niin käytännössä niin siellä menee niin kuin siellä nyt henkilöautoliikenne sähköistyy. No siellä sähköistyy nyt itse asiassa omalla painilla ja oikeastaan ongelma on tällä hetkellä ennen kaikkea ajoneuvojen saatavuudesta. Latausinfraa pitää kehittää, mutta suurempana potentiaalina oikeastaan ongelma on näen tällä hetkellä sen raskaan liikenteen. Ja kysymys on oikeasti siitä, että miten me sähköistetään se raskas liikenne. Ja siinä jos mennään hetki eteenpäin tuonne, mennään tuohon, niin käytännössä niin
se ajattelu, eli että sanotaan näin, että muutetaan vaikka nyt johonkin metaaniin tai vetyyn, niin ongelma on oikeastaan siinä, että kun me ei olla irrallisia niin kuin kenestä, niin kuin muista toimijoista, ja sen ratkaisu, mikä otetaan käyttöön, niin pitäisi olla kilpailukykyinen. Ja nyt sitten, jos me lähdetään niin kuin siitä sähköstä tekemään vetyä tai polttonesteitä, ja sitten jos katsotaan ihan tätä energiatehokkuuskuvaa tässä vasemmalla, niin käytännössä, jos meillä on suora sähkökäyttö, niin me saadaan yli 70% sitä sähköenergiasta, mekaanisesta energiasta, eli liikuttamaan sitä ajoneuvoa, kuorma-autoa. Jos me mennään vedyllä, niin meillä on 22% tässä tapauksessa, ja sitten jos tehdään näitä sähköpolttoa, niin meillä on 13% enää. Eli käännettynä toisinpäin, vedyllä ajaminen maksaa kolminkertaisesti vähintään verrattuna tuohon sähköön, ja sitten taas toisaalta näillä polttonesteillä 5-6-kertaisesti, eli metanolit ja näin, jos rekka kulkee, koska muitakin vaihtoehtoja on. Ja sitten vielä raskaassa liikenteessä varsinkin tämä polttoainekustannuksen osuus on niin merkittävä kokonaiskustannuksessa. Sulla tuossa on niinku 4-5-kertaisia eroja kustannuksessa, niin se tarkoittaa, että osa toiminnasta kannattaa ja osa ei. Eli eräältä tavalla pitäisi pystyä niitä ratkaisuja tarjoamaan, mitkä on kustannustehokkaita käyttäjille, eikä yrittää työntää tiettyä teknologiaa, koska sitä haluaa. Eli tässä nyt esimerkkiä, mä olen paljon väännetty tästä rekkojen suhteen, ja tässä on kiinalaisten esimerkki nyt. Eli Kiinassa on esimerkiksi otettu tämän ensimmäisen vuoden ensimmäisellä puoliskolla niin yli 4000 sähkörekkaa käyttöön, ja niistä 60% oli tämä akuvaihtokonseptilla. Idea oli siinä, että tämmöinen akku tiputetaan, uusi akku, tuommoinen nosturi tiputtaa uuden akku, ottaa vanha akku lataukseen, ne uuden ladatun akkuun tiputtaa tilalle. Ja tämä on se ongelma, että tämä on niin vaikea ladata ja kallista ja sitä ja tätä, ja ei onnistu, ei tätä. Mutta kysymys, no miksei onnistu? Että se näyttää olevan Kiinassa standardi. Eli eräällä tavalla niin kuin, tämä olisi yksi semmoinen, ja meidän pitäisi pystyä mahdollistamaan eräällä tavalla myöskin se, niin kuin se halpa, mahdollisimman halpa liikennejärjestelmä sille ammattiliikenteelle. Eli pointti oli oikeastaan siinä. No sitten siellä on näitä juttuja, just mihin niitä sähköpolttoaineita, mitkä perustuu vetyyn, tarvitaan. Lentoliikenne on yksi, sitä ei voi ilman niitä tehdä, laivaliikenne toinen. Ja sitten tietysti vety on sitten yksi niin kuin keskeinen asia, ja varmaan niin kuin vedyn valmistuslaitteita tullaan tarvimaan jatkossa paljon. Kuka ne tekee, kuka tekee komponentti niihin alihankintaketjuihin, ja sitten kuka itse asiassa tuottaa sitä vetyä. No siinäkin on sitten taas skaalakysymys, että meidän pitää olla se puhdas sähkö lähellä, mielellään lähellä, ja meidän pitää olla liittyvä skaala, ja sitten meidän pitää olla sovellus, missä se käytetään. Eli eräällä tavalla niin kuin voisin sanoa näin, että tämä murros, mikä on tämä puhtaan sähkön talous, sanotaanko se näin, tämä Power to X-talous, niin tämä on niin kuin samaa kokoluokkaa oleva murros kuin mikä oli se, kun otettiin nämä fossiiliset polttoaineet käyttöön. Ja nyt oikeastaan nyt kysymys, että ja meillä Suomessa periaatteessa meillä on teknologiaosaamista, me voidaan olla tekemässä näitä järjestelmiä, meillä on kustannustehokas maatuulivoima, meillä on mahdollisuus skaalata sitä, koska harvaan asuttu maa. Ja sitten kysymys, että miten me voidaan tätä kansakuntana niin kuin hyötyä tästä. Eli, ja sitten taas, jos ei hyödytä, niin mitä meille sitten käy, koska me siirrytään kuitenkin pois tästä. Et en näe sitä, että niin kuin esimerkkinä, että jos meillä vaikka pitää niin kuin hiilinieluja vahvistaa, ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että jos minä myyn vaikka kuitupuuta, niin me saamme siitä 15-20 euroa kuutio, eli 15-20 euroa per ilmasta imuroitu hiilitonni, ja samaan hetkeen niin kuin hiilitonnin päästäminen ilmaan maksaa vaikka 100 euroa tonni, niin eihän se ole missään balanssissa. Tämä tulee muuttumaan jossain vaiheessa, ja se tulee iskemään siihen puun polttamiseen. Eli kysymys on oikeasti myöskin sillä biomassapuolella, että miten me saadaan suurempi lisäarvo siitä puusta, ja miten me poltetaan paljon vähemmän sitä puuta, ja eli mikä on sen biomassan käytön hiilitehokkuus. Se on varmaan tulee olemaan yksi iso kysymys Suomelle jatkossa. Mutta tässä se ehkä oli kiteytettynä sekaava puheenvuoro näiden edellisten puheenvuorojen perusteella. Jos on kysymyksiä tai kommentteja, niin voin kyllä vastata. No joo, kiitos. Se oli ihan napakka näkemys ja napakasti esitettynäkin. Ja aika selkeästi niin kun näet ratkaisuna sähkön, puhtaan sähkön tai hiilivapaan sähkön. Niin se,
jos sen kiteyttää tämän sun puheenvuoron. Kyllä, kyllä. Ja mikä perustuu nimenomaan tuuleen aurinkoon, että se on niinku se ainut halpa. Ja toisaalta se on niinku myöskin aikataulussa, jos katsoo, että mikä voidaan skaalata. Se pitää olla ratkaisu, mikä saadaan skaalattua rinnakkaisesti samaan monessa paikassa. Eli oikeastaan muulla se ei tule onnistumaan. Joo, no tässä nyt pystyisi, tässä on semmoinen pieni väli, että voi, jos on jollakin siinä kysymys, ja sitten tuolla chatissa on joitakin, josta ainakin jonkun voin vaikka nostaa täällä, jos ei muuten kysyjiä ilmaannu. Niin. No tuossa ehkä oikeastaan tämmöinen aika konkreettinen selkeä kysymys, että jos Tanskasen Timon kysymys nyt hukkasin sen, mutta se liittyy kuitenkin siihen, että kuinka paljon meillä pitäisi olla tuulivoimaa, tuulienergiaa, jotta me pärjättäisiin täällä, niin kuin vaikka, sanotaan suunnilleen vaikka täällä Itä-Suomessa, täällä Järvi-Suomessa. Ei sitä, joo, tai ehkä tällä tavalla ei pysty, et pysty vastaamaan, mutta että jonkunlaista hahmotelmaa. Siis, sanotaan, että Itä-Suomen potentiaali pelkästään, jos ajattelee sitä maksimia katsoa, niin maatuulivoiman osalta niin on satoja, sanotaan, että 200-300 terawattia. Siis terawattituntia vuodessa, ja se, jos sitä vertaa siihen Suomen nykyiseen kulutukseen, niin se on noin 85-90 terawattituntia vuodessa, eli semmoinen 2-3 kertaa Suomen nykyinen kulutus. Eli se on aika paljon, ja sillä on aika iso arvo, että me ollaan, niin kuin, jos katsoo, niin länsirannikolla esimerkiksi nyt on investoitu useita miljardeja, että onko se jo 3-4 miljardia investointeja sinne. Ja me ollaan jääty näistä investoinnista paitsi täällä, kun meillä ei ole saanut tehdä. Että onhan se sillä tavalla, että tässä ollaan niin kuin parhaillaan siirtämässä teollisuutta idästä länteen. Aivan. Ihan mielenkiintoisia näkemyksiä. Ja tietysti tuosta puheenvuorosi alusta tuli mieleen, että mehän ollaan täällä, meillähän yksi vahvuus ollaan, kun me koko ajan meidän väki vähenee, niin meidän hiilijalanjälki pienenee. En tiedä, onko se miellyttävä tulevaisuuden kuva kuitenkaan. Ei. Mutta ehkä se ei ole tavoite, pitäisi olla. Ei ole tavoite, ja se on, me olemme käyneet sitä vastaan kamppailua vuosikymmeniä tässä. Pystytkö sinä jäämään vielä? No, Sikasen Laurilla on kysymys. Ole hyvä. No niin, kiitoksia. Erittäin mielenkiintoinen esitelmä. Oli tämä kyllä. Vielä sen verran kysyisin niin kuin semmoista näkökulmaa tähän säätötarpeeseen tässä energiapuolella, että mä oon nyt useamman vuoden ajan aina käynyt tarkkailemassa talvella pakkasten aikaan tuota sähköverkon tila nettisivua ja katsonut siellä sitä, että mistä se energia syntyy minäkin ajahetkenä, niin siellä niin kuin viime talvenakin niin semmoista 4-5% sitä energiantarpeesta pystyttiin täyttämään niin kuin tuulella ja auringolla. Se on ihan hyvä luku, ei siinä mitään kasvamaan päin, että varmaan 15-20% voidaan päästä muutaman vuodenkin sisällä, mutta miten sä näet, että mitkä on ne parhaat ratkaisut siihen puuttuvaan 80%, josta puhun nyt vaan pelkästään sähköstä. En puhu niin kuin siitä suoraan lämmitykseen menevästä energiatarpeesta, joka on talvella varmaan niin kuin puolet, noin karkeasti arvioiden vähintään siitä energiamäärästä, mikä on siinä sähköverkon tila online-seurannassa niin kuin se lukema, niin miten sä kommentoisit sitä säätökapasiteettia, että mikä on niin kuin nyt tässä kokonaisuudessa, minkä hahmottelit, niin mikä on se järkevi siinä? No siis nämä kaikki investoinnit tulee, jos ajatellaan, niin kuin, tulee jotain varten jatkossa. Eli jos puhutaan tuulivoimasta, niin se tulee varmaan vedytuotantoa varten ja lämmitystä varten ja niin edespäin. Että mä en näe niin kuin mitään estettä, että niitä ei skaalattaisi. No ne tuo mukanaan vaihteluvuuden. Ja jos ajattelee sitä skaalaa vielä, että jos katsoo, että mikä on Suomen mahdollisuus, jos meillä on se 90 terawattituntia vuosikulutus, jos se, periaatteessa me pystyttäisiin tekemään se vaikka se Suomessa sähköä vuositasolla se 300-400 terawattituntia. Eli tästä nykyisestä vaihtelusta, niin tästä tulee niin kuin eräältä tavalla kohinaa. Eli me ei kannata niin kuin fiksautua siihen ongelmaan, että me todetaan, että nyt ei tule tai nyt tulee vähemmän ja sitä ja tätä sähköhinta vaihtelee. Eli me ei pidä katsoa sitä suurempaa kokonaisuutta nykytilan perusteella. Eli tuulivoiman määrä lisääntyy, aurinkovoiman määrä lisääntyy,
samalla lisääntyy niin kuin kysynnän joustojen tarve, koska niiden pitää niiden kuormien sitten joustaa sen tuotannon perusteella. Ja kysynnän jouston niin kuin puute näkyy nytkin siinä, että meillä hirveän voimakkaasti heiluu se pörssisähkön hinta. Ja sitten tietysti, millä se tasapainotetaan, niin tietysti pohjoismainen vesivoima on se varmaan, mitä nyt pääasiassa käytetään, siirtoyhteydet rajoittaa jonkun verran sitä. Mutta sitten jatkossa niin esimerkkinä nyt se, että sen jouston lisäksi, niin sittenhän meillä, jos meillä on niin kuin kaasu, niin kuin näitä sähköpolttoaineita, on sitten vetyä, metaania, metanolia, mitä tahansa, niin sitten me voidaan niin kuin tehdä se vaikka esimerkiksi näillä niin kuin moottorivoimaloilla, akuilla, eli useita erilaisia vaihtoehtoja. Että se, mikä se, niin kuin se teknoekonomisen miksi on, niin se on sitten toinen asia. Että ei siinä mitään sen kummoisempaa, että Wärtsilä toimittaa tällaisia niin kuin energiajärjestelmiä, missä on niin kuin tulta, aurinkoa, akkua, moottorivoimalla, ja sitten joku, on se sitten metaani tai joku muu polttoaine siinä, niin nytkin maailmalle. Et se on niinku ehkä mentaalinen ongelma enemmän se, että tämä ei ole mahdollista. Et teknisesti toimii kyllä. Suurempi ongelma on se, että miten se markkina järjestetään silleen, että sitten ei tule kovin kallis sitä sähköstä, tai että saadaan piettyä mahdollisimman edullisen se kokonaissähkön hinta. Se on varmaan se suurempi niinku haaste. Hyvä, kiitoksia. Otetaan vielä tuossa, Visalla on siellä käsi pystyssä. Niin... Joo, tervehdys Visalla. Joo, johtaja täällä Kakkos-Suomen ELY-keskuksesta. Joo, toi kyllä se niin kuin pahalta tuntuu, kun sen suoraan sanoo noin, että teollisuus on siirtymässä idästä länteen. Ja jos se toi tuulivoima tosiaan on niin ratkaiseva, niin näkö siinä niin kuin mitään ratkaisua, kun se nyt näyttää siltä, että meillä sitä tuulivoimaa ei tule, niin onko mikään niin kuin siirtokapasiteetti tai mikään semmoinen, mikä pitäisi meidän teollisuuden voimissa, kun kysymys ei ole osaamisesta eikä siitä, että meillä olisi täällä energiavaltaista teollisuutta nyt, mutta ihan oikeasti, jos meillä verrataan tällä hetkellä vaikka niitä hankeaihioita, mitä vihreän siirtymään tulee, jos vertaa Länsi-Suomeen ja Etelä-Suomeenkin, niin meillähän on niitä tosi vähän. Onneksi tämä muutama hieno hanke on tuloillansa, mutta onko meillä mitään toivoa? Toi kuulosti niin valtavan sinkältä. Siis kysymys on oikeasti, että siis positiivinen puoli tässä on, että se länsirannikko täyttyy. Ja sehän tuottaa ison ongelman myöskin sit sille, että kun tuulee, niin meillä on sähköhinta nollassa ja sitä yli äyräitten. Ja sitten taas kun ei tuule, niin sitten on vähän se siis tyhmä laittaa yhteen paikkaan. Eli kysyntä sille Itä-Suomeen. Meillä on hyvä tuuliolosuhde siis täällä, kun turbiini nostaa riittävän ylös. Jos se saadaan tämä ratkaistua, tämä tuulivoima-ongelma, toivottavasti saadaan, se pitäisi olla ihan ykkösprioriteetti valtiolla, niin semmoinen 10 vuoden sisällä voisi ajatella, että meillä alkaa tulla näitä, ja samassa aikataulussa on sitten myöskin ne verkot. Sitten lyhyellä tähtäimellä, jos katsoo näin, meiltähän Venäjältä ei tule sähköä tänne Kaakkois-Suomeen, eli täällä on se 1400 megawattia niin kuin tilaa jotain laittaa. Eli mehän voitaisiin hyvin rakentaa vaikka aurinkovoimaa tänne nyt aluksi. Eli isoja aurinkopuistoja. Et siinä nyt on esimerkki. Ja sitten tietysti teknologian kehittäminen ja myyminen. Toivottavasti se on sitten toinen. Siellä on ollut globaalit markkinat. Kiitoksia. Voidaan vielä sitten jatkaa vähän keskustelua. Nyt kiitos Jero, ja jatketaan vielä kommenttipuheenvuoroa. Markus Tykkyläinen, toimitusjohtaja Markus Tykkyläisellä olisi sitten tämmöinen energiatoimijan näkökulma tähän asiaan. No niin, kiitos. Ole hyvä. Joo, kuuluuko ääni? Ääni kuuluu hyvin. No niin, oikein hyvä. No niin, kiitos paljon tästä mahdollisuudesta pitää kommenttipuheenvuoro. Valitettavasti en pystynyt ihan kaikkia seuraamaan alkupuolella johtuen siitä, että meillä sattui ympäristöjärjestelmä tai standardi 14001 sertifiointi auditointi tähän samaan aikaan. Joudun tuossa poikkeamaan hetkeksi pitämään esitystä konsernimme ympäristöjohtamisesta, mutta hyvällä asialla siinäkin olimme. Tulevaisuus. Tutkijan näkökulma oli sillä tavalla pysäyttävä, että kyllähän monet niistä trendeistä, mitä siinä meille näytettiin, niin ovat meille
meille, siis me tiedämme nämä huolestuttavat trendit. Mutta huomasin siinä kuunnellessani esitystä, että niin tässä vaan niin kuin toiminnan harjoittajana jotenkin vaan elää laput silmillä ja tota noin, niin, odotetaan EU:n uusia määräyksiä ja reaktiivisesti sitten toimitaan sen perusteella. Nämä pidemmän aikavälin trendit, tavallaan niiden näkeminen nostaa meidät tästä arjen kiviä ja männykäpyjen kompastelusta katsomaan, sanoisiko, vääjäämättömiä lopputulemia, ja vääjäämättömällä tarkoitan sitä, että tämä yhteiskunta tarvitsee hyvin perustavaa laatua olevan murroksen, ja meidän tehtävämme on toteuttaa se murros hallitusti, jotta ei ajauduta kaaokseen, katastrofiin. Mä oikeastaan niin kuin oman näkökulmani avaan yhden sivun kautta. Eli ei mitään pois aiemmista esityksistä, mutta ehkä vähän alleviivaten niitä teemoja, mitä on esille nostettu. Eli tässä te varmaankin kuvittelette näkevänne EU-maiden ekvivalentti hiilidioksidipäästöjen historiaa ja tulevaisuuden tavoitteita. Mutta se, mitä te tässä oikeasti näette, on hyvin kaiken kattava yhteiskunnallinen vallankumous. Ja se vallankumous tulee siitä, että tuo sievä kehitys vuodesta 1990 vuoteen 2020 EU-alueen päästöjen osalta on tehty aika lailla, sanoisiko, vielä niin kuin tavanomaisia teknologioita hyödyntäen, kun on uudistettu Itä-Euroopan niin kuin kommunistisen vallan jälkeen, niin teollisuutta on uudistettu siellä. Silloin on saatu paljon aikaa nopeasti. Läntinen maailma on tehnyt rationaalisia toimenpiteitä teollisuuden päästöjen pienentämisessä. Muutosta on tosiasiassa ohjannut aika paljon eurot. Toki sitten taustalla on ollut myöskin tätä muun muassa päästökaupan aiheuttamaa lisäkustannusta päästöille, joka siis sitten näkyy euroissa. Mutta tuo kehitys vuodesta 1990 vuoteen 2020 on ollut juustohöylällä toteuttamista. Ne on ollut helppoja marjoja ja muistetaan tosiaan sen vaikutus, mikä on ollut itäisen Euroopan vanhakantaisen teollisuuden uudistamisella. Mutta niin kuin jokainen tietää, niin jos puhutaan vaikka kansantalouden tehostamisesta tai kuntatalouden tehostamisesta, niin tiedetään, että johonkin pisteeseen saakka voidaan vähän sieltä täältä ottaa kuluja pois ja saadaan jotain näkyvää aikaiseksi. Samalla lailla päästöjen osalta on pystytty toimimaan, mutta nyt olemme tilanteessa, jossa siirrytäänkin siihen, että juustohöylän terä onkin tylsynyt. Seuraavaksi edessä ovat rakenteelliset muutokset. Tällainen visuaalinen esitys antaa semmoisen harhan, että syntyy mielikuva, että no tässähän ollaan kivasti tällä trendillä, laskevalla trendillä, että ei kai tässä, kun jatketaan vaan niin kuin aiemminkin, niin hyvä tästä tulee. Mutta kun tämä trendi edellyttää, että pitäisi löytää jatkuvasti uutta ja uutta, se tähän asti saavutettu ei riitä, pitää jatkuvasti etsiä uutta ja uutta, ja sen vuoksi me lähestymme tai olemme nyt tilanteessa, että tämä alati laskeva päästöjen trendi, niin se edellyttää vallankumousta niin energian tuotannossa, jakelussa kuin kuluttamisessa.
Ja mitä tämä tarkoittaa, niin tämä tarkoittaa käytännössä, sit jos puhutaan niin kuin vähän tämmöistä raakaa kieltä, niin tämä tarkoittaa omaisuuksien ja elintason ja elinvoiman uusjakoa. Tässä taustalla se, miten tämä trendi tullaan toteuttamaan, niin käydään myöskin hyvin raadollista kilpaa EU-alueen sisällä, että miten ne pelisäännöt tullaan muokkaamaan. Eri maat kamppailee pelisääntöjen parametreilla siitä, että kenen teollisuudella säilyy paremmat jatkon edellytykset. Tietysti voi sitten miettiä myös sitä, miten tämä EU-alue näillä omaehtoisilla tavoitteillaan vaikeuttaa EU-alueen kilpailukykyä globaaleilla elinvoiman taistelun tantereilla. Ja niin kuin me tiedämme kaikki, niin se EU-alueen ajatus on se, että kiirehtimällä oman teollisuuden vihreän murroksen edistämistä me synnytämme tänne sellaista kyvykkyyttä, jolla on sitten kysyntää globaalisti muilla mantereilla, muilla markkina-alueilla. Se on se idea siellä taustalla. Suomen tilanne, niin kuin tiedetään, niin on vielä tiukempi kuin tämä Fit for 55-tavoite, joka tuossa on toi -55% vuoteen 30. Suomen tavoite on, että Suomen käyrä menee tuonne nolliin jo vuonna 2035. Ja se on siis hyvin raju. Käytännössä vuosi 2035 on huomenna. Huomioiden energian tuotannon, jakelun ja kulutuksen teknologioiden tai niiltä edellytetyn niin kuin murroksen laajuus, niin tämmöinen 13 vuotta peliaikaa, niin se on todella lyhyt aika. En edes osaa kuvitella, että minkälaisista miljardeista puhutaan, kun tämä uusitaan, tämä energian tuotannon, jakelun ja kulutuksen infrastruktuuri. Käytännössä se, mihin tämä niin kuin johtaa, on, että palaamiseen perustuva energiantuotanto lämmön, sähkön sekä liikenteen osalta joudutaan ajamaan ihan minimiin, ja se pitää korvata jollain päästöttömällä. Ja se ratkaisu on oltava silloin se, että Suomeen on tultava massiivisesti päästötöntä ja uusiutuvaa sähkön tuotantoa, missä ei käytännössä vaihtoehtoja teknologisesti ole muut kuin aurinko ja tuulivoima. Henkilökohtaisesti toivon, että myöskin ydinvoiman lisärakentaminen nousisi esille, mutta se ei vielä ehdi tuonne 2030-luvun puoliväliin mennessä. Suomen osalta vuoden 2035 hiilidioksidineutraaliustavoite tulee rakentumaan massiivisen tuulivoiman, massiivisen aurinkovoiman varaan. Ja kun niillä saadaan sähköä tuotettua, niin sen jälkeen teollisuudessa, liikenteessä pitää palaamiseen perustuvat prosessit korvata sitten tällä uusiutuvalla sähköllä. Tosiasia on kyllä se sitten myöskin, että vaikka me täältä lopettaisimme kaiken teollisen toiminnan, kaiken maatalouden, kaiken yritystoiminnan ja muun inhimillisen toiminnan, niin päästöt eivät kuitenkaan mene nollaan. Sitä tilannetta ei tule. Eli vaikka meiltä kaikki ihmiset täältä häviäisi loppuisi kerta kaikkiaan kaikki, niin ei ne päästöt nollaan mene. Ja sen takia tuolla nollaviivan alapuolella on tämä LULUCF, eli hiilidioksidin sidonnan lisääminen. Sen rooli tulee olemaan keskeinen tässä kokonaisuudessa. No,
tämä kaikki yhteen vedettynä, niin miksi tästä nyt sitten puhun tässä yhteydessä kaikkien näiden jo pidettyjen hienojen esitysten jälkeen, niin tiivistetysti johtopäätöksenä on se, että tässä Järvi-Suomen alueella ilmastotavoitteiden toteuttamisen kannalta meillä on paljon mahdollisuuksia, voi olla, että enemmän mahdollisuuksia kuin monella muulla alueella Suomessa, maankäytöllisiin toimenpitein niin kuin luoda edellytyksiä tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on potentiaalia tuulivoiman rakentamiseen. Me Suur-Savon sähkönä olemme yrittäneet löytää niitä tuulivoiman rakentamisen alueita. Toistaiseksi olemme törmänneet kahteen esteeseen. Toinen on se, että puolustusvoimien tutkatarpeet käytännössä on blokannut. Jos meillä nyt on ollut, sanotaan, jotain 5-10 hankealuetta tuulivoimalle, mitä olemme tutkineet, niin niistä ainoastaan yksi on toistaiseksi päässyt eteenpäin. Ja sekään ei ole niin kuin ihan Järvi-Suomen alueella, se on tuolla Luhangan suunnalla Keski-Suomessa, mutta kuitenkin meidän toiminta-alueella. Eli tutkaa kysymykset on rajoittanut tuulivoiman rakentamista. Ja puolustusvoimien tehtävä on toki paljon tärkeämpi kuin meidän pienimuotoinen sähköntuotantomme. Mutta toivoisin ja uskon, että siihen löytyy joku ratkaisu, että näitä intressejä saadaan yhdistettyä. Eli tutkaongelmat on ollut toinen, ja toinen on ollut sitten ainakin täällä Etelä-Savon puolella, niin tilanne on ollut se, että valtaosin kunnat ovat suhtautuneet negatiivisesti tuulivoiman rakentamiseen Saimaan rantamaisemissa, ja siinä koetaan olevan iso ristiriita matkailun vapaa-ajan asumisen kanssa, mitä näkökulmaa pitää kunnioittaa myöskin. Me olemmekin pyrkineet sitten löytämään semmoisia pienempiä 3-4 myllyn alueita, jotka sopisivat puolustusvoimien tutkakuvioihin ja jotka voitaisiin sijoittaa sitten etäämmässä Saimaan rantamaisemista. Oma näkemykseni on se, että eurooppalainen paine uusiutuvan energian lisäinvestointeihin ja lähinnä tuulivoimaa tulee johtamaan siihen, että Itä- ja Pohjois-Suomi tulee nousemaan oikeastaan niin kuin EU:sta tulevan paineen johdosta niin tuulivoiman rakentamisalueeksi. Siinä on hyvää, mutta sitten siinä on myöskin huonoa. Edelleen toivon, että paikallisilla asujilla ja kunnilla säilyisi vaikutusmahdollisuudet siihen, mihin sitä tuulivoimaa rakennetaan. Paine tulee olemaan tämän päästöjen vähentämistrendin myötä niin todella kova. No, sillä välin, kun ei tuulivoimaa voi enemmälti alueelle rakentaa, niin meidän yhtiö on lähtenyt sitten viemään eteenpäin noita aurinkovoimahankkeita, ja meillä onkin nyt Sulkavalla valmistumassa tässä talven aikana 5 megawattin hanke, Juvalla ja Hirvensalmella 5 megawattin hankkeet ja Pertunmaan Kuortin alueella 15 megawattin hanke. Eli yhteensä 30 megawattia, ja onko se paljon vai vähän, niin se vie maa-aluetta noin 35-37 hehtaaria. Näiden tuottavuus ei energiamäärässä ole lähelläkään tuulivoimaa, mutta se täydentää kuitenkin tätä, ja kun tuulivoimaa voi niin huonosti rakentaa täällä, niin aurinkovoimassa pitää edetä. Maankäyttöön liittyy, ja tähän liittyy myöskin alueen kunnat mitä suurimmassa määrin, niin kyllä kannustaisin tosi voimakkaasti tekemään niitä kartoituksia kuntien toimesta oman kunnan alueella ja hakemaan niitä, sanoisiko toissijaisella
maankäyttömuodolla olevia maa-alueita, joissa voisi lähteä edistämään tätä hiilensidontaa. Siitä tulee todella iso kysymys, ja kunnat on maankäytössä niin kuin avainroolissa. On se maankäyttö sitten hiilensidonnan edistämistä tai sitten kaavoituksellisesti tuulivoiman ja aurinkovoiman edistämistä. Tuossa oikealla on niitä toimenpiteitä, mitä meidän konserni on tehnyt ja tekee. Valitettavasti nämä suurimmat energiantuotannon investoinnit sijoittuu Keski-Pohjanmaalle tai tuonne Satakuntaan, eli me olemme Suomen suurimmassa tuulivoimahankkeessa Lestijärvellä mukana. Ja sitten ydinvoima Olkiluoto kolmosessa, niin olemme myöskin meidän mittaluokkaamme nähden isolla osuudella mukana. Meillä on myös tytäryhtiönä Solarico Systems, joka on Suomen suurin teollisten aurinkovoimaloiden toteuttaja. Jotain me yritämme, mutta sitten valitettavasti niin juuri tässä niin kuin Järvi-Suomen alueella isompien tuotannollisten investointien toteuttaminen on valitettavasti vaikeaa. Halusin kuitenkin rohkaista siihen, että jokainen kunta ja toimija niin kuin miettisi tätä asiaa myös energiahuoltovarmuuden kannalta. Meidän toiminta-alueellamme sähkön tuotannon omavaraisuus tällä hetkellä on noin 7%. Ja nyt tämä eurooppalainen energiakriisi, niin paitsi että se pakottaa Euroopan miettimään kokonaisuutena tätä energiaomavaraisuutta ja energiaturvallisuutta, Euroopan tasolla on nostettava ilmastopolitiikan rinnalle energiahuoltovarmuus ja energiaturvallisuus. Tämän kriisin lopputulemana on pakko olla se, että ei katsota yksilmäisesti vaan ilmastonmuutoksen vastustamista, vaan ymmärretään, että meidän pitää myös turvata se energiahuolto. Tämän pitäisi olla myös Suomen johtopäätös keväällä ja kun uutta hallitusohjelmaa lähdetään luomaan. Eli ei riitä, että meillä on ilmastopolitiikka, jonka alaviitteenä on sitten energiapolitiikka tai energiastrategia. Se ei riitä. Meidän pitää nostaa siihen rinnalle tämä energiahuoltovarmuus. Ei syrjäyttäen ilmastopolitiikkaa, vaan tuoden sen siihen rinnalle. Se on pakko tehdä näin. Mutta samalla lailla kuin Suomessa pitää kansakuntana tämä miettiä, niin myöskin meidän niin kuin se supistuu myöskin sitten maakuntatasolle ja meidän tapauksessa meidän toiminta-alueen tasolle, että onko se ok, että meillä on 7% sähköomavaraisuusalueella, ja eihän se ole ok. Sen sijaan, että meidän alue tukisi myöskin valtakunnan energiaomavaraisuutta, niin me voimakkaasti olemme riippuvaisia siitä, että muualla hommat toimii ja että kantaverkko toimii. Eli meidän pitää miettiä nykyistä enemmän myös tätä energiahuoltovarmuusasiaa. Ja kun toteutamme näitä uusiutuvan energian ja hiilidioksidineutraalin sähköntuotannon investointeja, niin meillä on myös hieno tilanne se, että samalla me toteutamme energiahuoltovarmuuden paranemista niin paikallisesti, alueellisesti kuin valtakunnallisesti. Ja tämä ei ole yksinomaan meidän tehtävä. Jokainen tähän voi vaikuttaa. Tätä laajaa kokonaisuutta mietittäessä, niin koen haastavana sen, että tässä liikutaan niin monilla eri tasoilla. Liikutaan EU-tason politiikassa, kansallisessa politiikassa. Sitten me mietimme alueellisia ratkaisuja. Ja sitten kuitenkin niin jokainen yksittäinen ihminenkin voi vaikuttaa sitten siinä niin kuin mikrotasolla. Ja kaikkia tasoja tarvitaan. Vaarallisinta on jäädä odottamaan, että joku muu ratkoo ongelmat. Tämä on niin kuin tärkeä viesti. Ei sitä pidä jäädä odottamaan, että joku muu ratkoo ongelmat. Jokaisen pitää lähteä tekemään oikeansuuntaisia energiahuoltovarmuutta ja ilmastonmuutoksen hillintää edistäviä toimenpiteitä. Nyt olen puhunut. Kiitos. Hyvä, kiitoksia Markus. Ja meillä on nyt pieni hetki tässä vielä aikaa keskusteluun. Tuolla chatissa on monta mielenkiintoista juttua. Tässä nyt on kuultu kaksi aika selkeästi sähkön näkemystä, joiden mukaan sähkö on se ratkaisu. Sitten tietysti tämmöinen niin kuin vanha maaseutupuolen ihminen miettii biokaasua ja puuta, tämmöisiä poltettavia tekniikoita, mutta ne aika selkeästi on nyt tyrmäytyneet näissä puheenvuoroissa.
ja tietysti ihan perustelutkin on ollut hyviä, mutta mites esimerkiksi tämmöinen biokaasuasia? Joo puheenjohtaja, niin kun puhutaan näin laajoista asioista ja aikaa on rajallisesti, niin sitten ei pysty kaikkia asioita käsittelemään. Biokaasu on hieno asia ja sillä tulee olemaan niin kuin osaratkaisun rooli. Samalla lailla kuin aurinkosähkön tuotanto ei tule ratkomaan kaikkia asioita, mutta sillä on niin kuin osaratkaisun rooli. Ja biokaasu esimerkiksi maatilakohtaisena ratkaisuna erittäin järkevä juttu. Samoin sitten yhdyskunnan lietteiden mädättämispuolella se on mahdollista tehdä myöskin ympäristöystävällisesti, jos vaan huolehditaan, että se mädät ei jäänyt, se ei levitetä luontoon. Mutta mä itse niin kuin pidän biokaasua järkevänä mikrotasolla maatilakohtaisena ratkaisuna, ja sitten on mahdollista toteuttaa se myös vastuullisesti tämmöisessä niin kuin yhdyskunnan jätevesihuollon niin kuin, yhtenä niin kuin teknologiana. Eli ei missään nimessä ole tarkoitus moittia biokaasua. Ilman muuta se potentiaali pitää hyödyntää, mutta se potentiaali kuitenkin on silleen rajallinen, että se ei tule ratko kaikkia ongelmia. Mutta tämä maailma muuttuukin sillä tavalla, että meillä monipuolistuu tämän energiapaletin teknologiat ja raaka-aineen lähteet, energialähteet, ja siinä biokaasulla on tärkeä rooli. Puubiomassan osalta ongelmaksi on muodostumassa nyt se, että kun kivihiili saatiin pois polttoainejakamista, samoin käytännössä maakaasu Suomessa saatiin energiaveron nostolla pois, energiaturve on ajettu ahtaalle, niin seuraavaksi näyttää siltä, että puubiomassan energiahyötykäyttö, niin se ajetaan ahtaalle. Ja sen takia meidän, niin kuin esimerkiksi meidän konsernin toiminnassa, kun meillä on 10 paikkakunnalla kaukolämmöntuotantoa, joka rakentuu liki pääosin kotimaiselle puubiomassalle, joko metsäteollisuuden sivutuotteita tai harvennuspuuta, niin meidän pitää kuitenkin suunnitella meidän liiketoimintaa niin, että kaukolämmöntuotannossa tulee lisääntymään nämä palamattomaan energiantuotantoon perustuvat prosessit, erilaiset lämpöpumppuratkaisut, on se sitten geotermistä, maalämpöä, ilmalämpöä, aurinkolämpöä. Mutta me tarvitaan vielä huoltovarmuuden turvaajaksi ne polttolaitokset sinne, vaikka niiden vuotuinen käyttöaika rajautuisikin, niin me tarvitsemme ne sinne. Meidän suunnittelu valitettavasti lähtee nyt siitä, että EU-poliittinen päätöksenteko tulee ajamaan myös puubiomassa tosi ahtaalle. Ja sen takia me emme niin kuin energiayhtiönä voi laskea tulevaisuutta sen varaan, että Suomessa puuta voitaisiin jatkossa niin kuin polttaa nykyiseen malliin. En pidä tätä järkevänä kehityksenä, mutta meidän on pakko siihen varalla. Hyvä, kiitos. Olisiko siellä iltapäivän alustajille kysymyksiä? Haluaisiko joku esittää? Joitakin voidaan tuosta chatista varmaan vielä nostaa. Aikataulu on tietysti meillä aina niukka, mutta... Jos ei sitten, täällä on tämmöinen kommentti, että erinomaisen raatorealistinen esitys, Markus Tykkyläinen. Nyt vaaditaan rohkeutta tehdä isoja ratkaisuja, juustohöyläminen ei riitä. Kyllä, semmoinen pieni yksi kysymys täällä. Sari Iivonen kysyi tuolla, että näistä pieni, mitenkäs se nyt olikaan, mikrokokoluokan ydinvoimaloista. Haluaako joku alustajista kommentoida, onko ne tulevaisuutta vai ei? Markus, taidat olla siinä valmiina. No, mä ajattelin, että siellä on viisaampiakin matkassa, mutta jos mä kerron niin kuin toiminnanharjoittajan näkökulmasta sen, eli mikroydinvoimalaitokset ovat kohtaamassa ison ongelman siinä, että EU-alueella ei olekaan niin helppoa niin kuin lanseerata tämmöistä turvallisuusmekanismiltaan riisuttua mallia. Ja nyt se odottaa sitä, että jossain EU-maassa saadaan se prosessi jollekin
jollekin konseptille vietyä läpi, ja sitten kun se on saatu jossain läpi, niin sit sitä lähdettäisiin tavallaan monistamaan. Eli tässä on niin kuin aika isot tämmöiset niin kuin lupiin liittyvät haasteet, mutta missä se tulee olemaan realismia, niin mä uskoisin, että 2030-luvun jälkipuolella niin tuommoiset niin kuin keskikokoiset ja sitä isommat kaupungit, niihin lämmön tuottaminen. Eli näen, että ensisijassa ne on lämmöntuotannon, niin kuin lämmöntuotanto on mahdollisia keskikokoisissa ja sitä isommissa kaupungeissa. Se, jos siihen lähdetään rakentamaan sitten sähköntuotantoa, niin se konsepti rupeaa monimutkaistumaan aika paljon, ja siihen tulevat erilaiset turvallisuusvaatimuksetkin tulee kasvamaan. Mutta uskon, että se tulee olemaan osaratkaisu isommissa kaukolämpöverkoissa, mutta sitä ennen on edessä todella vaativa luvitusprosessi. Ja kuten sanottu, uskon siihen, että joku konsepti viedään keihään kärkenä läpi EU-tasolla, ja sitten kun se konsepti on saanut luvat, niin sitten sitä lähdetään monistamaan. Ja realistinen aikataulu on ensi vuosikymmenen jälkipuoli. Hyvä, kiitoksia. Nyt on varmaan tehtävä niin, että meidän on sitä keskustelua jätettävä sinne loppupäivän työryhmätyöhön, ja minä antaisin nyt puheenvuoron sitten Arpolan Tiinalle, yritysasiantuntija Etelä-Savon ELY-keskuksesta, niin sinä ohjaisit meitä ryhmätyöskentelyn maailmaan ja työtapoihin. Kyllä, tervehdys kaikille. Eli Arpolan Tiina ja Etelä-Savon ELY-keskukselta olen minä, ja kuten Harri tuossa alussa sanoikin, niin meillä on nyt muutamia teemoja, mihinkä jakaudutaan, sitten jokainen saa valita sen oman ryhmänsä. Meillä on siellä vastuullinen matkailu, vastuullinen ja kilpailukykyinen ruokajärjestelmä, energiatehokkuus ja hiilineutraalisuus, sopeutuminen ja resilienssi ja kiertotalous, ja kerrotaan kohta sitten, miten näihin ryhmiin päästään, mutta sitä ennen sanotaan vielä muutama asia. Eli jokainen tosiaan valitsee sen itseään lähinnä olevan ryhmän. Jos jostain syystä me havaitaan, että johonkin ryhmään tulee massiivinen tunku, niin se ryhmä hajoitetaan sitten kahtia, ja älkää ihmetelkö siinä ryhmässä, että teistä sitten osaa sinkoa toiseen ryhmään, mutta se tehdään teidän puolesta, mutta muuten tosiaan aihepiirin saa itse valita. Tärkeintä nyt ryhmätyön aikana on se, että te itse oikeasti tuotatte koko ajan sitä teidän näkökulmaa tähän teemaan, koska se, mitä te puhutte, ei tallennu, vaan se, mitä te jätätte lappuina, tallentuu ja jää meille myöskin sitten teille jaettavaksi yhteiseksi materiaaliksi, mutta myös teille muille semmoiseksi ajatusten nyrjäyttäjäksi. Siellä ensimmäisessä puheenvuorossa puhuttiin sitä, että nyt tarvitaan semmoisia aivoja nyrjäyttäviä ratkaisuja, ja nyt niitä päästään tekemään. Eli siihen teemaan, mihinkä te menette, niin te lähdette yhteisesti miettimään, jokainen tuottaa sinne omia näkemyksiä. Eli semmoista ihan uudenlaista näkökulmaa, jota voidaan sitten hankkeistuksen kautta viedä eteenpäin. Eli voi tosiaan laittaa aivonystyrät liikkeelle. Jokaisessa ryhmässä on siis tämmöinen eka slaidi. Tästä ei kannata välittää. Tämä on muistutuksena teille kaikille siitä, mitä me halutaan teiltä. Eli tosiaan kaikkien ajatukset on tärkeitä. Kaikilla on sananvapaa. Jokainen saa niitä lappuja sinne laitella. Jokaisella ryhmällä on myöskin vetäjä. Eli jos ongelmia tulee, niin sitten voi pyydellä sitä lappujen kirjoittamista muiden puolelle. Tai siis, että joku toinen sen kirjoittaa. Ja huomioikaa siinä lapussa, että se on tarpeeksi selkeästi kirjoitettu se teksti siinä, että kaikki oikeasti ymmärretään, mitä sillä lapulla haetaan. Ja niitä voi sitten täällä pohjalla jokainen siirrellä näitä lappuja. Eli sitten voi myöskin viedä siihen kaverilapun viereen, jos tuntuu sille, että se liittyy johonkin toiseen teemaan, niin kannattaa se sinne viedä. Ja se lappuhan tosiaan sitten laitetaan, täällä on tämmöinen kuvaa muistilapusta, sitten voi valita sille mieleisensä väriin ja kirjoittaa sitten sisällön tähän. Ja tallenna napilla, se sinne hyppää sinne pohjalle, ja tuosta saa tuon näkymän poikkeen. Ja teille jaetaan siellä ryhmässä tämä linkki sitten, mistä pääsette sinne pohjalle, niin jaetaan sitten siellä.
Ja jos tulee mitä tahansa ongelmaa tämän ryhmätyövaiheen aikana, niin hyppäätte sitten takaisin joku vaikka teistä niin tänne päähuoneeseen. Täällä on sitten meidän Salla ja Tuija, jotka auttaa ja tukee kaikissa teknisissä asioissa. Eli ei hätää minkään asian kanssa sen suhteen. Oliko jotain vielä, mitä meidän muut henkilöt haluaisi tässä kertoa? Sen verran minä sanon sitä, että nytten kun nämä ryhmät, huoneet siis avataan ja te pääsette siirtymään sinne, niin siirtykää heti siihen teidän omaan mieleiseen ryhmään, koska niin sitten me pidetään semmoinen 5 minuutin tauko, niin tosiaan se 5 minuutin tauon aikana me sitten ehditään katsoa, jos johonkin ryhmään tuli liikaa ihmisiä, niin se on teille tärkeää sieltä huomioida. Mutta Salla, jatka vaan sinä. Salla, laitatko miki auki vai onko sulla auki? No niin, kiitos Ilpo. Täällä oli tämmöinen tupla varmistus. Mulla oli vielä tässä omassakin kuulokkeessa mutetettu tuo ääni. Eli tosiaan kiitoksen hyvästä ohjeistuksesta Tiina ja eipä sen kummempaa lisättävää. Eli avaan nämä viisi huonetta ja just niin kuin tuossa ohjeistettiinkin, niin hypätkää jo ennen tauolle siirtymistä niihin huoneisiin, niin me vähän nähdään, että minkälainen ryhmäjako sinne muodostuu. Mutta tosiaan nyt ne avaan ja ne ilmestyy sinne tosiaan teidän alapalkkiin, sinne työkalupalkkiin. Siellä on sellainen breakout rooms-kohta, eli sen kun klikkaatte auki, niin saatte kaikki noin viisi ryhmää näkyviin ja sieltä sitten valitkaa se itsellenne soveltuva ryhmä. Ja sitten siirrytään tauolle ja Ilpo, oliko vielä ohjeistusta siitä, että milloin jatketaan tauon jälkeen? Ilmeisesti 20 vaille, eikö niin, jatkuu sitten ohjelma siellä ryhmissä. Muistanko oikein? Minä voin huikkaista tästä. Eli muistat oikein, eli 20 vaille jatketaan niissä huoneissa, eli voitte käydä nyt pienellä virkistäytymistauolla. Yes. Ja nyt hyvää ryhmätyöskentelyä kaikille. Tosiaan päivystellään täällä kollegan Tuijan kanssa vähän vaihdellen täällä päätilassa, että jos jotain ongelmaa tulee, niin aina voitte palata tänne. Niin monelta, kun tultiin takaisin, meni jo breakout room. Siinä siis mulla jatkuu tämä tilaisuus. Jes, eli 20 vaille 14.40 jatketaan sitten siellä ryhmätyöhuoneessa. Kiitti. Kiitoksia. Salla, eikö voi jo nyt nauhoitus laittaa pois? Kyllä, tehdään näin. Eli pistetään. Meitä on nyt 55 palannut tänne. Meillä olisi tässä tämmöinen puolen tunnin loppukeskustelu. Ja oliko meillä nyt sitten lopulta 6 ryhmää vai 5? Meillä, joo. Joo, kaikki on varmaan nyt suunnilleen palannut tänne ja haluatko Harri johdatella, jos käytäisiin vaikka semmoinen kierros, että jokaisesta ryhmästä jotakin joku kommentoisi ja tauluthan meille jää käytettäväksi. Että... Joo, jos Ilpo haluat, että minä komppaan tätä, niin minä komppaan. Eli me tosiaan luetaan huolella taulut ja voidaan vetäjiltäkin kysellä perään, että millaista siellä keskustelua siellä oli. Ja asia liitetään sitten semmoiseen webinaarimuistioon, jonka saatte. Mutta olisi mahdollisuus niin kuin nostaa ihan joku juttu tai tunnelma tai pari pointtia sieltä ryhmästä tässä kohtaa, jos meillä on sellaiseen aikaan. Meillä on tässä puoli tuntia
varattua aikaa, sitä tietysti toki on pakko käyttää, mutta sitten voisi myös vielä palata aamupäivän keskusteluun. Meillä on täällä ilmeisesti joitakin alustajia vielä paikallakin. Oliko näin? Oliko Tuomas vielä paikalla? Ei tainnut Kuhmosen Tuomas enää olla, mutta ei mitään. No tehdäänkö sitten sellainen kierros, että jos ei muuten sujuvasti mene, niin sitten vaikka ryhmien vetäjät, ihan joku nosto tai ajatus tai mikä ryhmässä nousi tai nousiko joku. Kuka haluaisi aloittaa? Ryhmiä oli. Sinä voit Tiina sieltä määrätä, että mistä ryhmästä ensimmäiset kommentit. No, entäs jos mennään? Joo. Eli entäs jos mennään silleen, miten nämä oli? Eli siellä on Tiinan matkailuryhmä ensimmäisenä. Meillä oli semmoinen 7 hengen aktiivinen tiimi siellä keskustelemassa, ja siellä nousi keskeisenä esille nimenomaan eri alueiden yhteistyö, yrittäjien yhteistyö, mutta myös sitten rahoittajien välinen yhteistyö, mikä oli hyvin positiivinen kommentti sekin, eli mitenkä pystyttäisiin tavallaan eri rahoittajien yhteistyönä saada sitä luontaista yhteistyötä ja sitä kautta vaikuttavampia hankkeita liikkeelle. Ja semmoista asennemuutosta myöskin niin kuin matkailuasiakkaille, mutta myös matkailuorganisaatioille. Eli miten saataisiin esille sitä vastuullista näkökulmaa ja sitä osaamista kehittää siihen, että osaattaisiin tuoda ne asiat markkinoivasti esille ja sitten, että saataisiin niitä asiakkaita valitsemaan myöskin niitä vastuullisempia palveluita sitten jatkossa enemmän, eli tuotaisiin sitä tarjontaa sitä kautta. Se oli oikeastaan semmoinen lyhykäisyydessään se meidän tiimin sisältö, eli asennemuutos ja yhteistyö kiteytetään siihen. Ja seuraavana ryhmänä sanoisin oikeastaan, joka voisi puhua, minä menen siinä, mistä ne on meillä tällä listassa, eli vastuullinen ja kilpailukykyinen ruokajärjestelmä voisi kertoa seuraavana. Joo, kiitos Tiina. Tuhkalaisen Jaana Pohjois-Savon ELY-keskus. Olin tuossa ryhmän vetäjänä ja mulla oli tosiaan toi Henttosen Marjut Kaakkois-Suomen ELY-keskuksessa tässä kaverina. Ja meillä oli itse asiassa parhaimmillaan 19 henkeä oli. Ja todella paljon tuli tuotosta monia lappuja, hyviä ajatuksia, ideoita. On ehkä mahdoton tiivistää sitä kokonaisuutta, mitä siellä oli. Mutta ehkä pari semmoista keskeistä huomioa, mitä keskustelujen kautta, niin ennen kaikkea tämä ruoan arvostus, sitä tietysti olisi niin kuin hyvä lisätä, että mistä se ruoka oikeasti tulee. Ja siihen tietysti liittyy tämä kotimaisuus ja niin kuin ihan niin lapsista nuoriin kuin kaiken ikäisiinkin, joka tietysti ne nuoret siellä keskiössä, että mistä se ruoka niin kuin oikeasti tulee. Että se on aika keskeinen tässä ruokaketjussa ja tietysti meidän niin kuin kotimainen tuotanto tässä niin kuin ihan kullanarvoisena tekijänä. No sitten toinen hyvä huomio, minkä nostasi, oli tämä tietysti, minkä Tuomas Kuhmonen jo alustuksessaan toi, tämä kohtuutalous, ja se liittyy tietysti tähän ruokaketjuun niin kuin aika vahvasti, että miten me tuotetaan ja tavallaan siihen liittyy kaikki ruokahävikit ja muut, että se kohtuutalous soveltuu tähän meidän työryhmätyöskentelyyn ja niin kuin antaa siihen paljon niin kuin pohdittavaa ja sieltä tuli paljon hyviä ideoita. Ehkä tässä lyhykäisyydessä. Kiitos. Ja seuraavana meillä oli energiatehokkuus ja hiilineutraalisuus. Ilpola, mikki kiinni. No kiitos, joo. Joo,
Me siinä koottiin ehkä, tai pidettiin Sanna Poutamon kanssa yllä keskustelua ja katsottiin, oltiin mukana. Ja nyt sieltä voisi varmaan nostaa pari asiaa. Yksi oli semmoinen tämmöisten pilotteja, me pidettiin aika tärkeänä, että erilaisilla pilottihankkeilla me tuotetaan niin kuin kokemuksia ja lisätään myös niin kuin tietoisuutta. Kun tämmöisiksi esteiksi koettiin myös näissä uusien energiaratkaisuiden edistämisessä semmoinen luulo tai väärä tieto, puutteellinen tieto sekä toimijoiden että kansalaisten piirissä. Laajat pilottihankkeet oli ehkä semmoinen niin kuin selkeä ratkaisu siihen, ja sitä nyt varmaan sitä laajuutta voi miettiä sillä tavalla, että niissä voi olla montakin hyvää tavoitetta. Ainakin tuossa siinä tuli selkeä esityskin, että tämmöiset hankkeet, joissa voidaan yhdistää vesien suojelu ja energiantuotannon hyviä tavoiteltavia asioita. Lisäksi siellä tuli tietysti monia muitakin tämmöisiä. Yksi semmoinen keskeinen asia oli ylipäätäänkin niin kuin toimijoiden, kansalaisten ja yritysten tiedon lisääminen ja semmoisen niin kuin ajankohtaisen ja melko selkeiden tai hyvinkin selkeiden niin kuin työkalujen löytäminen siihen, että kuinka voi määritellä omien ratkaisujensa ja tuotannon kestävyyttä ja energiatehokkuutta. Että tämmöisiä jopa niin kuin ihan selkeästi energiatehokkuutta liittyviä rahoitusratkaisuja kaivattaisiin myös. Meillä on täällä Järvi-Suomen alueella sen keskustelun perusteella hyvä tilanne. Tietyllä tavalla meillä on LUT-yliopisto, joka tuottaa hyvää tietoa. Ehkä sen tiedon popularisointi olisi yksi meidän tehtäviä näiden pilottien ja viestinnän kautta. Sitten yksi semmoinen yksittäinen asia oli se, että meillä oli mukana siellä tuore energiainsinööri, joka kertoi, että ei heidän koulutuksessaan juurikaan käyty läpi näitä uusia energiamuotoja kovinkaan syvällisesti, että enemmänkin opiskeltiin polttotekniikkaa. Että varmaan tässä on sitten yksi semmoinen asia kanssa, jota täytyy edistää tavalla tai toisella, liittyy vähän näihin edellisiinkin asioihin. Siinä nyt minun nostot lyhyesti. Täydentää saa lyhyesti myös. Ei taida tulla teinkään ryhmään kommentteja. Tuolla chatissahan voi sitä kanssa keskustella. Niin mennään seuraavaan. Siellä oli sopeutuminen ja resilienssi. Joo. Minäpäs otan sen sitten haltuun ja muutamia pointteja nostan sieltä. Tästä on tietysti semmoinen aihealue, mitä lähinnä keskityttiin tässä meidän ryhmässä, niin ajattelemaan tätä teemaa sopeutuminen ja resilienssi nimenomaan paikallisyhteisöjen näkökulmasta ja maaseudun näkökulmasta. Ja selkeästi niin kuin havaintona oli se, että se sopeutuminen on ollut maaseudulla aina semmoinen voimavara, että on monta kertaa jouduttu aiemminkin eri yhteyksissä sopeutumaan kovasti muuttuviin oloihin, ja se on sillä tavalla vähän niin kuin perimätietoa ja on niin kuin kulttuurista perintöä siihen sopeutumiseen ja omavaraisuuteen, ja sillä tavalla on niin kuin pohja, mille rakentaa sitten näitä uusia toimenpiteitä, mitä tässä niin kuin tarvitaan, ja selkeästi niin kuin se olisi niin kuin se vahvuus, mistä voitaisiin lähteä liikkeelle. Ja nyt sitten se, että mitä tässä niin kuin uusia juttuja pitäisi tehdä, niin on aika paljon tuo eri toimijoiden välisen yhteistyön kasvattaminen, mikä tuli tuossa matkailupuolellakin esille, ja se koskee tietysti myös meitä viranomaisia. Et siinä mielessään tämä kehittäminen on mennyt koko ajan vähän semmoiseen entistä enemmän niin kuin eriytyvään suuntaan,
viimeisten vuosikymmenten aikana, kun tätä tilannetta on nyt EU-rahalla yritetty kehittää, niin tietyllä tavalla tarvittaisiin niin kuin entistä enemmän sekä niissä hankkeissa, jossa näitä toimenpiteitä toteutetaan, että sitten viranomaisten osalta, jotka niitä rahoittaa, niin sitä yhteistyön kasvattamista. Ja itse asiassa siinä mielessä positiivista on se, että tässä nimenomaisessa webinaarissa, niin sitä ja tässä tulevassa ideahaussa, niin tullaan nimenomaan sitä tekemään. Tai tehdään koko ajan nimenomaan viranomaisyhteistyöhön liittyen. Ja sitten tietysti myöhemmin, kun se ideahaku tulee, niin myös sitten toimijoiden välisen yhteistyön edistämiseen jo ennen kuin mitään hakemuksia on olemassakaan, virallisia hakemuksia mistään, niin siinä mielessä tuon keskustelun perusteella voi sanoa, että oikealla tiellä oltiin sitten tehdessämme tätä webinaaria ja tätä ideahaku-aihealuetta, niin se vastaa juuri noihin asioihin. Sitten paljon puhuttiin tuosta arvostuksesta ja koulutuksesta näissä lapuissa, että arvostusta tarvittaisiin näin tähän maaseutupuolen toimintaan ja vapaaehtoistoimintaan entistä enemmän ja myös osaamista, ja siihen liittyy tietysti se, että koulutusjärjestelmiä pitäisi taas saada niin kuin kouluttamaan ihmisiä sitten entistä enemmän näihin paikallisen kehittämisen tehtäviin. Et meillä ei oikein ole semmoista maaseudun kehittäjäkoulutusta, mitä esimerkiksi Kuopion yliopisto joskus aikoja sitten 90-luvulla järjesti. Ja sitten tämmöisiä kyläpäällikkö- tai kyläkehittäjäkoulutusohjelmia, valtakunnallisia semmoisia, niin tarvittaisiin, että meillä asiasta kiinnostuneet ihmiset pystyisivät kehittämään sitä omaa motivaatiota ja osaamista sitten vastata näihin haasteisiin ja pystyy muuttamaan ne ajatukset sitten hankkeeksi ja sitä kautta kehittämistoiminnaksi. Että semmoisia minimitekijöitä niin kuin tuli selkeästi esille, jotka ovat kyllä ratkaistavissa aika lailla helposti, kun vain on riittävä tahto. Ja sitten puhuttiin ihan tästä suorasta substanssista, sitten tästä varautumiskoulutuksesta ja valmentamisesta, joka liittyy tähän ilmastonmuutoksen aiheuttamien esimerkiksi vaikka myrskyjen tulon tai lisääntymiseen ja siihen sopeutumiseen, niin sitäkin pystyisi tekemään paljon ihan nimenomaan eri toimijoiden yhteistyönä, jos ajatellaan kaikkia kuntia ja turvallisuusorganisaatioita ja pelastuslaitoksia ja marttoja, niin siellä on valtava potentiaali, jotka yhdessä toimien voisivat sitten lisätä tämmöisten poikkeusolojen aikaista sopeutumista. Et siinäkin on tämä yhteistyö niin kuin se avainsana, ja se sitten tietysti voi näyttäytyä myös hankkeessa tuolla samalla porukalla. Että tämmöisiä juttuja täällä nousi eteen. Ja sitten täällä on tämmöinenkin, että missä puhuttiin tästä, että on tämä kehityspolku, että ideasta yhteistyöhön ja siitä aihehakuun ja sitten ihan varsinaisen hankehakuun ja sitten toteutuksia todettu tässä, että yhteistyö on näistä kaikista vaikein. Ja se varmaan on kyllä ihan totta, ja meillä varmasti tämän prosessin puitteissa, mitä nyt niin kuin ollaan ideahakua varten miettimässä, niin pitäisi tähän myös panostaa, että pystyttäisiin sitten, kun nämä ideat yksittäiset henkilöt ja organisaatiot esittää, niin pystyttäisiin niin kuin organisoimaan sitä yhteistyötä myös tällä työvälineellä, mitä nyt ollaan tekemässä, eli ideahakuvaiheilla. Ja sitten tietysti myös tämmöistä ideapankkiasiasta, että onko sitten mahdollista jotenkin hyödyntää myöhemmin laajemmin näitä, vaan miten ratkaistaan tässä sitten nämä julkisuusasiat, että onko ne julkisia jotenkin tai ovatko ne sitten toisaalta pitäisi miettiä tarkkaan, että mitä asioita siitä ideahakupaperista on niin kuin julkisia, mitkä pannaan joka paikkaan näkyviä, mitkä on sitten yksityisiä, joihin vaan annetaan palautetta, mutta ei julkaista missään. Tässä tuli ihan suoria eväitä sitten ihan tämän meidän yhteisen operaation toteuttamiseenkin kaikin puolin.
Kiitos. Tämä on oikeastaan nyt nostona näistä kaikista hyvistä ajatuksista, mitä täällä nyt sitten esitettiin. Kiitos. Kiitos, Tiina. Joo, meidät on aika juoksee, niin siirrytäänkö me siihen viimeisiin, mutta ei vähäisimpään, eli kiertotalouteen. Kiitoksia. Tosiaan kiertotalouden merkitys on nyt vahvassa kasvussa, koska voisi sanoa, että maapallon ja Suomenkin raaka-aineresurssit ja muut vaikeuttaa ja ei mahdollista jatkuvan kulutuksen lisäystä. Ja siitä lähtökohdasta tällä kiertotaloudella on erittäin suuri merkitys tulevaisuuden kannalta. Edellyttää käytännön tekoa, voisi sanoa, että sekä laitevalmistuksen että toimintatapojen suhteen pitää kestää sama tavara pitempään ja se pitää kyetä raaka-aineet käyttämään moneen kertaan. Tämä edellyttää aika paljon tuotekehitystyötä, innovaatiotoimintaa, missä tarvitsee yliopiston, yritysten ja toimijoiden yhteistyötä. Ja myös sitten tähän kehitystyöhön tarvitaan rahoitusta eri lähteistä ja sillä tavoin sitten pystytään asiaa viemään eteenpäin. Ryhmä oli erittäin hyvä ja todella paljon asioita löytyy meidän taulusta ja niitä eteenpäin viiää sitten. Terho juuri tuossa äsken kuvaili, miten tämä asia menee eteenpäin, eli näitä ideataulu-ajatuksia hyödynnetään ja niitä luetaan ja katsotaan ja sitten ideahakua valmistellaan sitä kautta eteenpäin. Mutta voisi sanoa, että tässä liikutaan isojen asioiden ääressä, mutta tässä kulkureitillä ollaan vasta hyvin alkutekijöissä, että paljon tarvitaan kehittämistyötä, asennetta ja tulevia ratkaisuja ja käytäntöön saattamista. Kiitoksia. Nyt taisi meidän kaikki ryhmät jonkun lyhyen puheenvuoron kaikkien ryhmien toiminnasta ja tekemisestä tuli. Kiitos. Aika rientää niin kuin aina ja ollaan tehty aika pitkä iltapäivä tässä ajatustyötä. Ainakin oma kokemus oli, että sain myös, tai en tiedä tuliko uusia ajatuksia, mutta ajatukset kääntyivät joistain kohdissa vähän uuteen asentoon. Meillä oli alustuksissa oli selkeitä viestejä ja näkemyksiä ja niistä varmaan jää jotakin, osa asioista varmasti jää tuonne mielen päälle ja hautumaan ja niitä sitten omissa tekemisissä ja arjessa arvioidaan. No tästä me ollaan tätä webinaaria rakennettu tähän ideahakuprosessiin liittyen, mutta toki tällä webinaarilla on muutakin arvoa ollut. Tässä asiasisältö ei suoraan liity mihinkään hakuun sinällään, mutta niihin teemoihin liittyy, joista varmaan jotka tulee olemaan tämä ideahan teemoja. Ne ehkä tuntuu, että ne varmaan vaan vahvistuu ne alkuperäiset ajatukset, mitä on. Tämä ideahakuhan on alun perinkin ajateltu niin, että tämä on siis tämmöinen menettely, jolla luomatta mitään uutta ja lisää byrokratiaa tai virallisia käsittelyelemiä, missä yritetään aktivoida hakijoita, ideoita, ideoitsijoita, ei välttämättä rahoituksen hakijoitakaan pelkästään, vaan nostamaan ideoita esiin ja rahoittajaviranomaisten yhteistyöllä sitten niistä kenties johdattamaan ne ideat sellaiselle polulle, josta ne voi saada rahoituksen. Tuossa heti webinaarin alussa oli minun mielestä hyvä puheenvuoro se, että kun tätä ideahakua valmistellaan ja tehdään ja viestintää tehdään, niin meidän täytyy muistaa korostaa niitä asioita, että tämä on tosiaan vaan semmoinen tapa saada uusia ehkä hieman piilossa olevia ideoita esille, ehkä parhaimmillaan helpottaa hankkeiden eteenpäin viemistä ja hakijoiden tuskaa. Vakiintuneet kanavat on kuitenkin ne tärkeimmät ja olemassa olevat kanavat toimii ihan hyvin. Se ei ole ongelma, vaan se, että tavoitteena on saada jotain pikkusen uutta pöhinää ja uudenlaisia hyviä ideoita nostoa. Ja mun mielestä tämä webinaari kyllä
webinaari kyllä hyvin niin kuin omia ajatuksia ainakin herätti, ja saattaa olla, että sieltä nyt sitten jo tämäkin vaikuttaa joidenkin ideoiden muotoutumiseen. Käytännön toimintana tästä eteenpäin menee kutakuinkin niin, että nyt tämän webinaarin jälkeen me tuon pienehkön valmisteluryhmän kanssa kokoonnutaan ja mietitään sitten, että minkälaisella ryhmällä me sitten oikeasti niin kuin lyödään se ideahaku ajatus ihan faktoiksi paperille, tai ei nyt ehkä nykyään edes paperille, mutta dokumenteiksi, ja sitten vielä käydään sitten laajempi keskustelu rahoittajaorganisaatioiden kanssa. Haku ei sinällään ei vaadi mitään rahallista sitoutumista rahoittajilta, vaan työpanosta, joka on tietysti osa meidän viranomaisten arkea muutenkin, että me olemme aktiivisia ja myös haemme niitä uusia ja edistäviä lähtöjä ja laukauksia, joilla saadaan jotain, jolla saadaan niitä hyviä tavoitteita, joita on asetettu, niin liikkeelle ja eteenpäin. Ja kun sitten valmistelu on tehty, käynnistetään viestintä, ja tavoiteaikataulu on niin, että meillä olisi tammikuussa ideahaku käynnissä, ja on valittuna sitten tai valikoituna, ehkä se ei ole edes mikään varsinainen prosessi, vaan ehkä se perustuu vapaaehtoisuuteen, että meillä on joukko, joka sitten arvioi ja antaa palautetta niistä ideoista ja ohjaa niitä mahdollisesti sitten, ja ei mahdollisesti, vaan ohjaa niitä sitten semmoisiin kanaviin, joissa nämä ideat voisi saada rahoituksen. Hyvin monet meidän hanketoimijathan osaa jo joka tapauksessa tietää ne omat kanavansa ja mitkä oikeat kanavat, mutta toivomme, että löytyy se joukko toimijoita ja löytyy kasa ideoita, joissa kaikki ei ole vielä hankkeistamista vaille selvää, että sellaisia ideoita, jotka muuten jäisi piiloon. Oikeastaan mulla ei tässä vaiheessa muuta kuin kovasti kiitoksia osallistujille. Meitä on sentään melkein vielä 50 täällä jäljellä, kuitenkin aika rankka päivä. Kaikille kiitoksia, ja sitten tietysti erityiskiitoksia webinaarin järjestelijöille ja valmistelijoille. Että meillä oli mun mielestä hyvä ja aika herättäväkin ohjelma siellä alkuvaiheessa, kun koko alustajajoukko. Ei muuta kuin tsemppiä tästä eteenpäin ja viedään asioita eteenpäin ja toteutetaan hyviä tavoitteita. Kiitoksia. Kiitos Ilpo puheenjohtajuudesta, ja menee potemaan flunssaa. Tämä on mielenkiintoinen tilaisuus seurata suorassa lähetyksessä, kuinka esimiehen flunssa paheni. Mä laitoinkin tuohon chattiin ja tehostin tuolla näyttöä jakamalla, että mä jaan sitten materiaaleja, ja tästä on mahdollisuus myös keskustella, että mä luulen, että me ei nyt tässä niin kuin jatketa enempää. Mulla on toki aikaa, jos jollain jäi jotain sanomatta, niin otan sen mielelläni talteen, mutta tälleen niin kuin virallinen ohjelma päättyy, ja kiitän omalta osaltani, mutta jään tähän linjalle. Kiitoksia. Kiitos, hei. Kiitos kaikille. Kiitoksia, moi moi. Joo, mielenkiintoinen tilaisuus. Moi.